Nyt pannaan kiekko peliin, eikä pilkitä. Tämä ei ole mitään miljoona pilkkiä. 20 minuuttia. Toista erää, tehokasta peliaikaa. Sitten katsotaan taululle, mitkä ovat lukemat. Jokerit aloittaa ylivoimalla toisen erään. Joni Lius, 2 minuuttia koukkaamisesta. Ja Linkka, Kauppila. Ja sitten siellä on Kvartalno, on Jokereiden hyökkäjä tässä ylivoimassa. Koivisto ja Niemi puolustajat. TPS vaihtaa alivoimaansa. Siellä on Lehtinen, Kiprusov, Rintanen ja sitten on Toni Virta. Kvartalnov tulee kiekkoon sieltä kulmauksesta. Sitten Jokerit maalin takana. Linkka on vapaana. Ja nyt Linkka rauhallisesti siirtää puolustaja Koivistolle. Koivisto ottaa tyhjät pois ja laukoo. Ehkä hiukan hätiköiden laukoo suoraan Kimmo Rintasta polvisuojuksiin. Ja siitä kiekko kimpoilee. Jokeri päätyy Pasi Nurmiselle. Ja jo takaisin sitten nopeasti Tom Koivistolle, joka avaa päätyy. Koivisto saman tien vaihtoon. Kiekko ottaa TPS-puolustaja Jouni Loponen. Keskialueella vastassa Son Gagnon. Ja kiekko takaisin Tepsille. 30 sekuntia Liuksen rangaistusta jäljellä. Ja nyt tulee TPS Jokeri päätyy. Takaa tulee kuitenkin Penta ja käynnistää Jokerin hyökkäyksen. Lehterä antaa Tikkaselle. Tikkanen polkee keskeltä. Jättö Lehterälle. Takaa on vapaa Gagnon, jota tykittää. Hirvittävä tykki, tömäys lähtee, mutta tömiseen pääty plankki. Ja se on aina huono merkki se. Tikkanen viivalla vastassa ja nyt Tikkanen sinne maalille! Ja Sohon Gagnon! Suutelee mailaa! Herra takarivistä, jos ei koita, niin ei voita! Esa Tikkanen vetää sieltä siniviivalta ja tämä arpa voittaa. Sohon Gagnon jatkaa TPS maalin edestä. Ja voitte arvata, että Hartwall Areenalla kiehuu. TPS-palvelusjohto kuitenkin pitää ilmeet vakavana. Sohon Gagnon paljon parjattu, mutta tehojakin tulee. 4. maali, 1 maalisyöttö. Jokerit johtaa 1-0. Esa Tikkanen syöttäjänä, Sohon Gagnon maalin tekijänä. Kyllä Esa ampuu erittäin hyvin. Pää ylhää näkee, että ne on tuolla maalle iso kaveri Lapa valmiina. Ja panee hyvän lämäri, kova syötä suoraan Lapa. Ja ne on 4. maali jo näistä playoffista. Aika huima. Ja se mikä tuossa on niin aika mielenkiintoinen, että varmaan Kajonikin huomaa, että nyt kiekko on Tikkasella, niin nyt voi lähteä ja lähti suoraan pakin paikalta, vasemman pakin paikalta polkeen maalille. Ja tilanne ei kun kiristyy, jos se nyt finaaleissa voi enää kiristyä. No kyllä se voi, ja se kiristyy. Jokerit johtaa 1-0. Hallitseva mestari TPS maalin takaa jo asemassa. Johtaa vielä ottelusarjaa 2-1, mutta Kirkonkylän miehet ovat nähtävästi päättäneet, että tämä finaalisarja ratkeaa vasta Turussa. Mutta TPS on siitä takuvarmasti toista mieltä. Virtanen, hyökkäjä Virtanen painii Rajamäen kanssa. Takaa tulee sitten Holmqvist, joka lyö kiekon TPS-puolustuksen maalin taakse. Eronen, keskeltä löytyy Keskinen. Keskinen ei löydä syöttöpaikkaa. Kiekko päätyy ja TPS vaihtaa saman tien. Sitten puolestaan Jokeri Väänänen. Väänänen tulee laidasta, takaa tulee Somervuori. Jokereiden ykkönen, tai siis Jokereiden nuorisokenttä jäällä. TPS:ltä Lius, Kiviharju, Tuokko. Somervuori painaa laidassa. Somervuori, joka siis 16-vuotiaana nousi jo liigajoukkueeseen Jokereihin ja teki 1+2. Ei hullummin 16-vuotiaalta. Hyvin tulee TPS Liuksen mailasta kuitenkin. Kiekko hiukan karkaa. Ja Jokerin puolustus pääsee Gagnon. Maalintekijä Gagnon pääsee väliin. Ja sinne sahaa päätyy myöskin Gagnon. Ja sitten avausta keskialueelle. Penda, kiekko Tikkaselle. Tikkanen jättää Pendalle. Penda ottaa tyhjät pois ja rystylaukaus jää vähän heppoiseksi. Mutta oli aika paljon tilaa tulla. TPS ykkönen jäällä pyörii kuin ruletissa. Nurminen ja kiekko keskialueelle. Kauppinen takaisin pommia päätyyn. Vahva alku Jokerilta toisessa erässä, se täytyy sanoa. Katsotaan tähän väliin, miten tämän ottelusarjan ensimmäinen ylivoimamaali syntyy. Niin, tässä nähdään aika hyvin se, että täällä on TPS:n pelaajat nurkkaan paineen 2. Tikkanen saa kiekon tässä, Kajoon on täällä. Niin katsokaa hänen liikeratansa, täällä on täysin tyhjä alue täällä näin. Kajooni painaa siihen, Tiki ampuu ja tulee ohjuri siitä ja Niittymäki ei voi yhtään mitään. Nyt lähti maalille, Lapa jää nimilehteen, eikö niin mennyt Jari? Pitää paikkaansa. Lapa jää nimilehteen ja tämä arpa voittaa. Jokerit johtaa 1-0, mutta paljon on maileja edessä, eikö se niin mennyt Juti? Joo.
Aileja on edessä. Aloitus TPS päädystä, sitten kiekko karkaa katsomoon ja tulee pelikatko. Toista erää pelattu 3-0-8, kotijoukkue johtaa 1-0. Niin, tässä loppuottelusarjassa Canyon on tehnyt nyt 2 maalia ja koko pudotuspeleissä 4. Se on todella ihan hyvä salto ja koko pudotuspelisarjassa hänen plus-miinuslukunsa on +5. Ja sitten tässä loppuottelusarjassa +1. Tämä aika on tullut valtavasti. Tulosveto kerroin näillä lukemilla 54-88, mutta tuskin tämä tähän jää. Rami Alanko kiekkoon. Takaa tulee Vahalahti. Hyvä taklaus Vahalahdelta ja kiekon riisto sitten sinne maalin eteen, mutta tulee suoraan Nurmiselle, jonka iso lapa heittää pelivälineen takaisin kehiin. Ja Santeri Hieskanen tulee! Ja Hieskaselta lähtee kutikin, mihin ei ole oikein totuttu, mutta yllättäen sieltä lähtee. Niittymäki torjuu patjoillaan, sitten jatkotilanteesta kiekko, jokeri päätyy ja tässä nähdään vielä, että kyllä Hieskanen vetääkin osaa. Niin nythän paineet ovat Tepsin leirissä. Mitä Tepsin pelityylissä on odotettavissa? Onko samanlaista jauhamista ja painamista vai tuleeko jotain uutta? No joo, jollakin tavalla tuo jokeritten liike on noussut kyllä huimasti tuo Tepsin tasoilla, ainakin tässä pelissä. Selvästi Tepsi on päässyt sitä myllytystä tuolla kulmissa pyörittämään ja tuossa nähtiin tuo Heiskasen veto myös tuonne Niittymälle. Se oli matala veto, inhottava maalivahdi. Nyt ei ota tuonne räpylää, niin sanottu näitä huomaampi vetoja. TPS pitää nyt pyrkiä vaan niin kuin nollaan tää tilanne ja jatkaa omaa pelaamista hyvällä liikkeellä, hyvällä itseluottamuksella. Ja niin kuin Mika sanoi, että tässä on melkein 40 mailia jäljellä, niin ei muuta kuin tuulta purjeisiin ja eteenpäin. Tikkanen aloittamassa jokeripelaajista. Vastassa on Rintanen, TPS:n ykkönen jäällä. Ja jokerien ykkönen, jotka pelaavat vastakkain. Nurminen, Rintanen, Kallio, Kiprusov, Lehtinen. Aloitusta kiekko Kiprusoville. Sieltä löytyy sitten puolustaja. Ei vaan siellä on Tomi Kallio, joka surffailee, mutta ei onnistu pitämään kiekkoa. Ja kiekko jokeri päätyyn. Maalin takana rauhallisesti Tikkanen jättää taaksepäin ja kelaa sitten itse vauhtia. Sieltä tulee Kangjoon. Mitähän Kangjooni tuolla tarkoitti? No, se jää arvoitukseksi, mutta kiekko pysyy kuitenkin sinipainolla hyvin. Penna löytää Tikkasen jättö. Tikki, joka näitä jättökiekkoja harrastaa jonkun verran. Ja joskus tuottaa tulosta hyvä yritys sinne puolustukseen, mutta TPS katkaisee. Kallio, Nurminen lähtevät vaaralliseen nousuun. Kalliolle kiekko, tila on! Ja lähtee hyvä rannelaukaus, terävä puti. Tälle miehelle ei tilaa kannata jättää. Tässä nähdään jälleen Nurminen. Ilmekkään ei väräädä, takaa tulee Kallio ja lähtee paukku. Siinä hyvä jättöpelaaminen, Nurminen, Kallio tuossa noin. Kaitsuk leikkaa keskelle, näkee, ottaa Niemen mukaan, siitä Kallio tulee takaa ja lähtee ampuu jälleen kerran tuonne ylös, tuonne maskin korkeuksi, koko TPS vedot tällä hetkellä. TPS pyrkii selvästi ampuun ylänurkkiin koko ajan nyt Nurmiselle. Tukka kasvaa silmissä katsomossa. Täällä on pelattu 4-15 Hartwall-areenassa, 1-0 ovat lukemat. Aloituksesta kiekko Marko Kauppiselle, jolla näyttää olevan hyvä liike. Ukurin miehillä on liikettä, on sitä kyllä Tepsilläkin. Keskinen, hyvä avaus sinne keskelle Elomolle, mutta vähän on miehiä vastassa liikaa. Ja temput loppuvat kesken, Koivisto painaa Elomon jäänpintaan. Ja TPS aloittaa keskialueelta uuden rakentelun. Lobonen vaihtaa puolta, Lehtinen lyö voimalla kiekkoa päätyy. Nurminen sukeltaa, mutta sukeltaa vähän ohi ja sitten tulee jälleen jokeri Vartanov. Vartanov, hyvä levytys Koivistolle, joka on noussut pakin paikalta ylös, mutta oikein kunnolla tulee vähän lusikka puolelle, ei saa kiekkoa, sitten Eronen taistelee, mutta ahnaasti käy jokerit kiinni ja paukkua tulee. Vetoara laukaus suoraan kohti Niittymäkiä, kuitenkin ei vaikeuksia, Holmqvist ja kiekko päätyy. Molemmat joukkueet hakevat vaihtoa, Alanko ottaa kiekon nopeasti toiseen suuntaan, hyökkäys suuntaan. Jarkko Väänänen, joka on nyt tullut kehiin, oli jo perjantainakin, mutta ei ole kaikkia peliä pelannut. TPS puolustusvaikeuksissa omassa päässä Liuksen kenttä jäällä. Lius, Tuokko, Kiviharju. Lius itse juuri kiekkoa taistelemassa. Vierestä löytyy Kiviharju. Kiviharju keskelle takaisin Kiviharjulle. Ja Kiviharju tulee takaa. Tulee Somervuori, joka koukkii ja nostaa mailaa. Ja kiekko sitten Sean Kangjoonille. Ja takaa tulee uudestaan Somervuori. Jalat käyvät. Hyvin löytyy sieltä vapaana oleva Väänänen. Väänänen jättää Somervuorelle. Ja aika vapaasti pääsee ampumaan puolustajan jalka pelastaa. Hyvää liikettä. Tässä liikkeestä on puhuttu koko ajan, niin kotijoukkoilla nyt päällä, ja mikä se on tietysti viedä, kun 1-0 johtaa. Sitten tulee Harila pois, ja Harila, mutta häneltä syöttökatko, tai syöttövirhe, ja Heiskanen taistelee raivoisasti.
Santeri Heiskanen, 23 vuotta toissa päivänä ikää, ja mies painaa ja palkan maksaa nykyisen Jokerit. Vielä eilen oli viimeinen päivä kuin IFK, mutta verokortti on nyt areenassa. Ja kiekko keskialueelle. Ja sitten Harila, Tuokko. Reilut 6 minuuttia toista erää pelattuu ja keskialueella törmäillään. Tulee Kauppilaa ja harhautukset tilaa ja pommi lähtee. Jatkokiekossa on Jokerin jatkaja, mutta osuu Virtasen jalkaan eikä pääse mailalla työskentelemään, jolla on huomattavasti parempi jääkiekossa pelata kuin jalalla. Nurminen keskialueella, mutta häneltä otetaan kiekko pois. Sitten Lius jatkaa sinne laitaan ja TPS tulee laidasta Kallioon, mutta ahdistettuna ei saa oikein kiekkoa liikkeelle. Takaa tulee kuitenkin Rintanen tai Itavaa luistelija. Tämähän kelpaisi vaikka taitoluistelu kisoissa, mutta nyt tällä kertaa kiekko viedään lavasta ja silloin ei kuviotkaan auta, vaikka olisivat kuinka komeat. Alanko, Gagnon takaa. 6.50, jälleen mennään pitkää pätkää ja kiekko tulee Jan Pendalle. Penda tulee, tyhjät pois, tavoittelee takakulmaa. Hiukan on heppoinen veto. Niittymäki pelastaa tilanteen, kovilla on Antero Niittymäki, mutta hyvin hän kestää. Ja takaa tulee sitten TPS:n Rintanen Nurmiselle. Kallio odottaa toisessa laidassa, Nurminen raapaisee, kaukaa päätyy. Kiekko Kalliolle. Voimakkaasti tulee tilanteeseen Jokeri puolustus. Väänänen takaa tulee sitten Antti-Jussi Niemi ja Niemi levittää ja hakee Kvart Kalnovia. Kiekko Ilkka Mikkolalle. Mikkola nopeat pyöräisykset ja hyökkäys suuntaan, mutta syöttö epäonnistuu ja Jokerit katkaisee. 7.30. Sitten tulee Jokerit kahdella kahta vastaan. Tikkanen ja syöttö sinne maalin eteen. Jatkaja ei löydy. Koivisto, Kvart Kalnov. Nyt pyörii. Kvart Kalnov. Oho! Pettää jalat alta ratkaisu hetkellä. Se on aina vähän pahempi juttu. TPS, Vahalahti ja sitten keskelle Rintaselle, joka pelaa nyt paljon ja tyhjää tilaa on Rintanen vetää. Upea veto, hakee sieltä yläkulmaa, mutta ei mene tällä kertaa, tulee pelikatko. No, tässä tulee yksi hyvä esimerkki tuosta TPS:n ykkösketjun todella hyvästä vaarallisuudesta. Nurmisen Kaitsu on tullut täältä sisään, ajaa keskelle, tekee jätön tuohon noin. Niemi pelaa, miestä lähtee mukaan. Kallio Tomi tulee takaa täältä näin, ajaa maalille, tulee erittäin vaarallinen. Niemen olisi ehkä kannattanut pelata paikkaa tässä näin ja peruuttaa pikkasen, mutta Nurminen pelastaa tällä kertaa sen. Siinä piirrosta taiteilijana Jutila. Aloitus Jokerin päädyssä. Kiekko Virralle, joka virittää jo valmiiksi, mutta kuti jää piippuun. Taistelee kuitenkin loppuun asti. Ja kiekko TPS:lle ja sieltä lähtee vaarallinen kääntölaukaus. Kalle Saastetilta, mutta ohi menee. TPS pitää kuitenkin mylläkkää nyt puolestaan Jokerin päädyssä. Vartalo tulee takaa, hänkään ei oikein kiekkonsa otetta, sitten kiekko Hulkkoselle. Takana on Mettovaara ja Mettovaara rauhoittaa, panee laitaa pitkin, sitten pitkällä avauksella haetaan Kvartalnovia, joka aika monesti kärkkyy täällä TPS-puolustuksen takana. Kvartalnoviakin kannattaa pitää silmällä, sillä venäläinen on suhtko nopea liikkeissään. Sille päälle sattuu, Koivisto katkaisee TPS-syötön siellä maali edessä, Hulkkonen pyörähtää pari kertaa takaa, tulee Mettovaara. Mettovaara pyörii ja panee taaksepäin, kun ei oikein omia löydy. Sitten vähän huono korpu, TPS käy ahnaasti ylhäältä päälle. Tämä Elomo keskinen, Elomolle kiekko. Ja nyt päätää TPS vahvasti Jokerin alueella. Nyt on liikettä turkulaisella, tyhjät pois ja sinne laitaan keskiselle, mutta laukaus epäonnistuu. Kulma oli jo tyhjänä ja Nurminen syöksyy kiekon päälle. Oikeastaan ensimmäistä kertaa tässä loppuottelusarjassa Jokerit on pystynyt tukkimaan oman maalinedustonsa niin, että TPS ei sinne pääse. Mistä tämä johtuu? No sitten ihan varmaan tehty paljon töitä myös videoiden avulla ja seurattu sitä, mutta nyt oli erittäin hyvä TPS-jakso ja erittäin hyvää myllystä. Tuossa kun keskisen Essi sai hyvän syötön tuolta, niin se kiekko vähän pyörätti ja ei tullut vaan terävää laukausta siihen. Mutta aivan siihen maaliedustalle niin ei ole ihan niin helppo mennä kuin aiemmin. Kyllä niin kuin on huomattu muutamassa välähdyksessä, niin kyllä tuo Jokereiden koko viisikko pudottaa sen verran lähde tuota Nurmiseen maaliin, että siellä ei oikeastaan ole tilaa tällä. Ja sitten löytyy niitä kavereita, menee sen muurin läpi, ajatuu sinne maalille ja sitä kautta toivoo irtokiekkoa tai jopa jäähyjä sitten Jokereille. Ekoissa peleissä niin ne Jokerit pyrki niin paljon pelaa miestä tuolla nurkissa ja hävisi ne kaksi kamppailut TPS:lle. Oi, aloituksesta Holmqvist pääsee täräyttämään, mutta rapaisee suoraan kohti Nurmista. Keskinen oli aloittajana, sitten tulee Jokerit, Heiskanen polkee keskeltä vauhtia. Syöttö sinne Kauppilalle, jota otetaan vähän kädestä. Rangaistuksia ei tule ja kiekko keskialueelle.
Erää polkee Kangjoon, 26-vuotias Kangjoon, tämän ottelun maalintekijä. Ja jo 4 maalia Kangjoonilla ja 22 jäähyminuuttia näissä pudotuspeleissä. Mutta kyllä jäähykin anteeksi annetaan, jos maaleja tulee. Kangjoon on niitä yhden tehnyt. Nyt tulee harhasyöttö tai kiekon menetys omalla alueella. Kiviharju vedetään sitten jääpintaan, ei tästä tule rangaistuksia. Peli jatkuu Kiviharjulle paikkaa. Takaa tulee Tuokko, joka lämö! Jai! Hyvä paikka ja hyvä laukaus, mutta tulee sen verran kohti, että Nurminen ottaa kuin kipsan mansikan. Nurminen kuin liittymä. Ei kun Kiviharju. Kiviharjulta erittäin hieno jättö taakse. Erittäin hyvä peli Kiviharjulta. Tosi järkevä jättö ja hyvä laukaus. Tuokko lähtee virittää oikein kaukaa, mutta nähdään, kun Nurminen tulee pitkälle vastaan ja kiekko suoraan syliin. Nyt täytyy TPS:n kannalta löytää vähän kulmiin noita vietoja. Nyt tulee liian paljon päiverot. Ottelun puolimatka lähestyy. 9.33 on toista erää pelattu. Hiki tippuu Nurmisen kasvoista. Ja kyllä se kohta alkaa tippua täälläkin. Aloitus Jokerin päädyssä. Joni Lius aloittajana TPS:stä. Vastassa on Jarkko Väänänen. Tuokko Lius. Kiviharju ja tulee paikka. Kiviharju vetää pölykiekon päältä pois. Ja Jokerit lähtee nousuun. Jani Rita tulee laidasta. Vastassa on Ilkka Mikkola. Rita kiertää, mutta ei saa oikein syöttöpaikkaa. Takaa tulee Somervuori. Maali edessä odotellaan. Jokerit painostaa, pitää kiekkoa TPS:n alueella, sitten tulee TPS:n puolustus ja purkaa kohti keskialuetta ja onnistuu. Takaa tulee Eronen, puolustaja Eronen, joka on tästä paikasta maaleja tehnyt aiemminkin IFK:ta vastaan. Nurminen torjuu, tiputtaa siihen eteensä, omat löytyvät läheltä ja näin kiekko takaisin keskialueelle. Kiviharju takaa sitten Jokerit ja Tikkanen ja miestä lentää, kun heinää kaatuu, mutta peli jatkuu. Kiekko TPS päätyy, Bende tulee voimakkaasti, mutta ajaa ohi. Ja Jokerit rauhoittaa omalla alueellaan. Peruutusta taaksepäin Antti Jussiniemi, puolenvaihto. Ja sitten toiselta puolelta vauhtia kelaa Tikkanen. Konkari laittaa sen, minkä värkintä löytyy näissä finaaleissa peliin. Nurminen, aina vaarallinen Nurminen, kiekko päätyy. Toisella puolella puistelee vastaan Kallio, menee lavan ylittävä tai ali. Ja näin lähtee Jokerit, Jari Kauppila. Ja kuten Jari totesi, toinen Jari, niin tämä mies on tärkeä Jokereille, jos hän on kunnossa. Hyvä laukaus lähtee, mutta Niittymäki on varmasti paikallaan. Jos joku yksittäinen pelaaja on nostanut hirveästi tasonsa näin playoffien aikana tai varsin finaalien aikana, niin Kauppila mun mielestä erittäin hyvä peli Turussa ja tänäänkin, niin virtaa ja nopeutta riittää koko ajan. Ei vielä tehoja, mutta plus-minus tilastossa harvoja jokeripelaajia, joka on plussan puolella, muut ovat Soonkan Joon ja Marko Kauppinen. Nämä joukkueet ovat nyt 5. kertaa todella vastakkain finaalisarjassa. Ja 4 aiemmasta finaalista vain 1 on mennyt suoraan poikki 3-0, joten tämä nykyinen tilanne 2-1, tai minne tämä nyt meneekään tämän jälkeen, niin sopii hyvin näihin tilastoihin. Kaikki käy. 10.41 pelattu. Ja ollaan TPS-päädyssä aloittamassa. Ja tytöt ovat myöskin löytäneet katsomoon. Kauppila Jokeri aloittajana. Vastassa on Rintanen. Puolustaja Lopponen ottaa kiekon rohkeasti oman maalin edestä nousuun. Ja vauhtia vierellä tulee Nurminen. Ja lähellä oli, ettei Nurminen ole paikka, jossa takaa tulee Rintasen. Hyvä laukaus! Jatko kiekossa! Jaha! Käykö kiekko maalissa vai ei? Mitä sanoo herramme studiossa? Kyllä näytetään, mutta ensin näyttää. Siellä Arto Järvelä näyttää kuuloketta. Nostaa kuulokkeen korvalle ja menee tarkastamaan videolta, onko maali. Kyllä se maali taitaa olla. TPS tasoittaa, mutta se nähdään. Rintasen laukaus tulee hyvästä paikasta ja jatkokiekossa sitten on jatkamassa Kai Nurminen, joka saa kuin saakin sinne. Mutta meneekö se maali? Kyllä näyttäisi sille, että menee. Ja katsotaan, mikä on lopullinen versio sitten. Ja kyllä tässä ainakin meidän kuvakulmasta kiekko menee sen verran maali ylittää, että Kangonen on pikkusen myöhässä. Ja Kaisulta hyvä polkiminen tuonne maalille ja pientä onneahan olisi tarvitaan, mutta näin se sitten maksaa takaisin. No, mutta kyllä Nurminen on niin uskomaton maalintekijä, tässäkin näkee, että seuraa koko ajan. Pidettynäkin vielä pitää sen lavan jäässä ja toimittaa kiekon maalille. Kyllä, kuten kuva kertoo, niin Kangjoonin lapa on myöhässä. Selvä maali, kiekko keskelle, maalintekijänä Kai Nurminen. Täältä nähdään uudestaan tämä tilanne, että Pasi Nurminen pikkusen kadottaa tuon kiekon, että minne puolelle se tippui ja sen takia hän on pikkusen myöhässä tuossa jälkitorjunnasta. Niin juuri kun pääsimme kehumasta Kauppilaa ja kumppaneita, niin Kauppila, Heiskanen, Virtanen, Kanjon, Niemi saivat tästä miinuksen. Eli videoita on tarvittu nyt, peli menee kovaksi. Niin pitääkin mennä. Niin on. Pitää mennä ja Kai Nurminen maalintekijänä turkulaiset tulevat takaa tasoihin. 1-1 ja jälleen ollaan
aivan uudessa tilanteessa. Kaikki on auki, kumpikaan ei ole edessä yhtään. 0-0 ovat lukemat. TPS maalin tekijänä siis Kai Nurminen, viides maali näissä pudotuspeleissä. Nurminen vahvistaa sillä pistepörssin kärkipaikkaansa. 5 maalia ja 9 maalisyöttöä on nyt tällä hetkellä Nurmisen saldo, ja sillä ollaan ykköspaikalla. Ja sitten kiekko takaisin TPS päätyyn. Jokerin laukaus. Kimmo Eronen ottaa kiekon. Ja siinä äskeisessä tilanteessa Sean Kang on hiukan myöhästyy pakin paikalta, ja näin tuli maaleja. Väänänen poikittain rohkeasti omassa päädyssä Ossi Väänäselle, toiselle Väänäselle, mutta kun tuntee veljensä, niin arveli, että ottaa kiekon haltuun. Ja sitten TPS ja kiekko Jokeri päätyy, ja Hartwall-areenassa alkaa yleisö mylviä, niin kuin pitääkin. 11.40 pelattu toista erää. 1-1 lukemat. Somervuori kikkailee, Rita tulee takaa, mutta ei saa kiekkoa. TPS vääntää vahvasti omalla alueella. Eronen puolustukseen Lehtiselle. Lehtinen keskelle. Vapaana on Elomo, joka tulee. Takaa tulee Keskinen, ja Keskinen tykittää. Aika vapaasti pääsee vetämään, mutta Nurminen torjuu. Tässä oli vähän kuin kopio sille edelliselle variaatiolle, missä Nurminen lähti keskelle ja Kallio tuli takaa. Nyt veti Elomo keskelle, Keskinen takaa. Ja näin syntyy vaarallisia paikkoja ja erittäin hyvin rakennettu TPS hyökkäys. Nurminen tulee taas ulos maalista ja estää maalin synnyn. Pikkusen pieneen kulmaan toi Essi vajoi tuota vedon kanssa, ettei hirveästi rakoa löytynyt nurkista. Täytyy kyllä ihailla TPS:n taka-ajokykyä. Se on nyt tullut monen hyökkäyksen voimin, ja lukemat 1-1 antavat uutta potkua, ja paineet alkavat siirtyä taas Jokereille. Kyllä. Esa Keskinen, 35 vuotta ikää, ja mies tietää, miten kovassa paikassa pelataan. Ja nyt puolestaan TPS on otetta peliin. Lehtinen menettää kuitenkin kiekon ja lähtee sitten saman tien omalle paikalle takarivistöön puolustajan tontille. Virtanen tulee, Konkari Virtanen, duunariketjun laituri. Tässä on nyt Kauppila tietysti keskellä, niin kuin perjantainakin Turussa, ja Heiskanen toisessa laidassa. Sitten Tommi Rajamäki avaa TPS-hyökkäyksen. Lius. Ja Lius laittaa Tuokolle. Tuokko ei oikein kiekkoon saa otetta. Pyörättelee pari kertaa ja kiekko puolustukseen Marko Kauppiselle ja Kauppinen keskelle Kauppilalle. Ja sitten ollaan... Jaha! Siellä näytetään jäähyä. Uusi viestä kentällä TPS:lle, vaihto virhe. Ai ai. 12.36 pelattu. Siinä on selvä virhe ilman muuta. Otti tuossa vaihtioitjon edessä ja kaikki lähtee lähes vaihtamaan samaan aikaan. Näissä finaaleissa ei ole varaa siihen. Nyt täytyy olla fiksu katsoa, että kaverit mennään lähes yksin. Nähdään siellä kolme jätkää lähtee liikkeelle. Hyppää tuota laidan yli. Siinä oli Tuokolla oli kiekko ja se ei saanut sitä päätyä. Se löi sen suoraan pakin lapaan ja Jordi kantaa vieläkin palautetta siitä ja välittömästi antoi palautteen. Se pitää kiekko saada syvälle. Se ei voi jäädä tuohon siniviivalle, josta Jokeri pääsee taas vasta hyökkäykseen. Aika yllättävää. Jo kolmas TPS jäähy, kun TPS aiemmin on ottanut yhteensä 4 jäähyä kolmessa ottelussa. Ja Jortikan palaute, se ei ollut hiljaista luokkaa. Se Teemu Elomo, 2 minuuttia väärästä vaihdosta. Elomo menee rangaistusta kärsimään. Ja Jokerit laittaa Lehterä, Tikkanen, Penda. Ja siitä kiekko jäähän. Siinä ei pilkitty, vaan lyödään räväkästi kiekko jään pintaan. Koivisto Niemi puolustuksessa. TPS:ltä Tomi Kallio, Kimmo Rintanen, Jouni Loponen. Ja sitten on kapteeni Harila. Kiekko Pendalle heti. Sitten Lehterä. Lehterä Tikkaselle. Ja Tikkanen kääntää, pitää maltilla kiekkoa ja Lehterä. Sitten Koivisto. Koivisto kohti maalia, mutta jää vähän jalkoja on edessä. Kiekko pysyy kuitenkin sinipaidoilla, sitten ohjauskiekkoa Tikkaselle, mutta ohjaus epäonnistuu takaisin Tikkaselle. Ja rauhassa Tikkanen kääntää sinne maalin eteen. Siellä olisi ollut Penda vapaana, mutta ei mennyt sinne asti ja tilanne jatkuu. TPS vaihtaa alivoimaansa. Penda jatkaa ja lyö kiekkoa päätyyn. Mutta nyt kohaa korkeuksiin ja menee yli laidan, siitä tulee pelikatko. Sellainen ero tuohon ensimmäisen erän TPS-alivoimaan. Nyt neljä liikkuu todella aktiivisesti ja Jokerit ei pääse niin rauhassa rakentamaan kuin avauserässä. Ei kyllä selvästi ekaran jälkeen tehty pieniä muutoksia. Nyt mennään Hanakammin päälle, ei kannata semmoista tyhjään aikaa. Mutta tässä nähtiin, en tiedä tuliko hidastetta, mutta Pasi Nurmiselta hyvä fiksu oivallus. TPS neljä kaveri lähtee vaihtamaan. Nurminen tulee ja pelaa kiekon nopeasti ylös tuonne keskiolle. Oli syntyä vaarallinen tilanne. Sinitukka Kallio kuuntelee Kari Jalosen ohjeita TPS vaihtoaitiossa. 1-10 Elomon rangaistusta jäljellä. Jokerit pelaa ylivoimaa.
Edward Tallo vastassa kiekkoa siellä, mutta ei saa kiekkoa. TPS onnistuu purkamaan vai onnistuuko? Ei onnistu. Kauppila viivalla vastassa. Kauppinen Kvartalo. Harhautukset pieneen tilaan menee Kvartalo, mutta onnistuu pitämään kiekon siellä alueella. Virta aktiivisesti, kuten todettiin, liikkuu TPS alivoima. Sitten Kangioon ja Kangioon pommia sinne, mutta jalkoja on välissä. Pystyy pitämään kuitenkin kiekon alueella, mutta sitten toinen hutaisu ja siitä se valuu sitten keskialueelle. TPS:n alivoima pelaa onnistuneesti Kvartalo Kangioon. Paljon saa Kangioon vastuuta ja pitää yllättävän paljon kiekkoakin, mutta mikä siinä, jos homma pelaa, niin siitä vaan. Lehterä pitääkö alueella, aivan raivoisesti käy TPS-kimppuun ja pystyy purkamaan. 20 sekuntia Elomon kärsimää väärävaihtorangaistusta liikkaa. Hyvin sinne puolustukseen tulee Kangionille lusikkapuolelle ja Kangioon menettää saattu pääsemässä karkuun. Viedeltä tulee Tuokko, mitä tekee Tuokko? Hiidostaa rystyltä yläputkea nuolleen kiekon yli maalin. Siinä TPS:n alivoima todella vaarallinen. Tuokko hiukan epäonnistuu, tulee Jokerit jälleen ja paukkuu toisessa päädyssä. Linkka laukoo, mutta menee hiukan ohi. Molemmat joukkueet täysin lukuisia. Kvartalo kelaa vauhtia, hyvä laukaus lähtee, Niittymäki pudottaa eteensä. Takaa tulee Kvartalo ja hänet vedetään nurin. Yleisö vaatii voimakkaasti seisalta rangaistusta, ei tule, jatkuu Elomo. Takaa Kiviharju, kilaa on, Elomo tulee sinne maalin eteen ja Nurminen taistelee. Maali säilyy koskemattomana. Heikompaa hirvittää Penda. Ja kiekkoa päätyy. Penda painaa sinne. Nyt pelataan finaalikiekkoa. Tämä ei ole mitään korttelisarjaa. Kiviharju. Ja kiekkoa keskelle. Rintanen. Tulee TPS. Rintasen harhautukseen. Oi! Turvalehti harhautukset ja laukaus. Menee kuitenkin vähän ohi. 15 minuuttia täynnä toista erää. 1-1 lukeva Nurminen puolustukseen Mikkolalla ja Mikkola paikka on ja sieltä tulee, mutta kyllä käy räppä nopeasti. Pasi Nurminen torjuu. Hoho, onpahan meininkiä. Sille pääsee Mikkola vetää. Olisi voinut ehkä kävellä vielä vähän lähemmäs. Tämä Nurminen pääsee näyttää tämän loistavan hanskahärän torjunnan. Tässä erittäin, TPS erittäin hyvä aktiivinen alivoiman pelaaminen. Killeri Saski ryöstää kiekko, tuossa lähtee vasta iskuun. Niemi tulee päälle vielä paikkaa. Hyvä syötö tonne Tuokolle, jolla oli sauma niinku paikata toi jäähy, mistä se syntyi ja pikkasen meni yli. Joo, kyllä ihan oikein se kohta lähti ampuoli tonne ylös kattoa, mutta pikkus oli vähän epäonnea, lähti sen verran korkealle. Kyllä TPS:n lyhyt syöttöpeli menee kuin unelma. Kyllä se kulkee tosi hyvin ja toi Halimoan pelaaminen oli todella, todella hyvä ja aktiivista. 15.25 on pelikellossa toista erää. 1-1 lukemat. Ja on menty finaalipelin arvoisesti päästä päähän ja vaarallisia tilanteita. Aloituksesta kiekko TPS puolustukseen ja sieltä lähtee Kuti. Kiekon matka päättyy välillä mailoihin, mutta takaa tulee Kallio röyhkeästi kohti maalia. Nurminen vaikeuksissa, Kallio survoo viimeiseen asti. Nyt TPS:n ykkösyrkki pitää hyvin kiekkoa jokerialueella. Heitto sinne Nurmiselle, Nurminen tiputtaa kiekon peliin Santeri Heiskaselle, joka käynnistää jokerihyökkäystä. Takaa tulee Kauppila ja Kauppila painaa. Katsotaan löytyykö syöttöpaikkaa, ei löydy. Hyvin sulkee hänet TPS-puolustus sinne reunaan. Ja kulmasta ei ennenkään maaleja ole tehty. Takaa tulee sitten Heiskanen. Ja tyhjää tilaa on sinne maalin eteen syöttö Virtaselle. Virtanen ei pääse ronkkimaan ja TPS lähtee pari pitkän terävää potkua Tomi Kalliolta. Ja kiekko päätyy. Vielä tulee kyytiä sieltä Santeri Heiskaselta sitten jo vähän tilanteen jälkeenkin ja jälleen Alanko. Väänänen ja Väänäsen kautta kiekko päätyy. Kari Harila voimakas taklaus ridalta. Hyvä taklaus ja kiekon riisto pois alta viirupaidat. Näin kiekkoa sinne. Ja sieltä lähtee kutiin, uhrautuvasti pelaa TPS Vahalahti, syöksyy kiekon eteen ja pelastaa sen keskialueelle. 3,5 minuuttia toista erää jäljellä, ei ole paljon katkoja, mutta kaikki käy. Ja kiekko, jokeri päätyy, Kangioon, jokeri maalin tekijä, Nurminen siis TPS maalin tekijä. Ja sitten lähtee Tikkanen, syöttö laittaa Lehterälle, mutta Lehterä ei ole mukana tässä kuviossa. Kangioon ja kiekko keskialueelle. Eronen laukoo päätyä kohti ja Tikkanen ottaa kiekon jokeripäädyssä. Rauhoittaa peliä, tulee maalin taakse ja näyttää, että sinä sieltä tulee hakemaan. Ja se on Kangioon, joka ottaa kiekon syöttö laitaan. Ja Hartola-areenassa ylivintää riittää. 17 minuuttia täynnä toista erää. 1-1 lukemat ja voitolla tästä ottelusta. TPS on tämän vuosituhannen ensimmäinen Suomen mestari, mutta maileja on vielä edessä. Ruuhkaa laitauksessa ja pelikatko. Siinä menti kyllä hetki aika kovaa kyllä edes takas. Kyllä vauhti säilyy erittäin hyvin tässäkin vaiheessa vielä peliä. 17.15 näyttää kello.
Hattu heiluu. Tässä äskeinen tilanne vielä hidastettuna. Tomi Kallio röyhkeä nousu maaliin. Turminen pelastaa jalallaan, venyttää niin, että nivuset huutaa, mutta kyllä ne venyvät ja pelastaa tilanteen. Aloitus TPS-päädystä. Linkka Jokerin aloittajana, vastassa on Joni Lius. Aloitusvoitto. Ja Viemi tulee takaa ja ottaa kiekon. Sitten laitaukseen Linkka. Häneltä viedään kiekko pois. Uhrautuvasti taistelee TPS ja lähtee nousuun laidasta Tuokko. Tuokko pojan kotiin oli äskeinen lakana täällä, joka vieläkin roikkuu tuolla Hartwall-areenan lehtereillä. Saapi nähdä, vielä on peliä jäljellä. Tätä toista erää rapiat 2 minuuttia. 1-1 Lius kiekon kanssa. Syöttö epäonnistuu, Kiviharju jatkaa kuitenkin päätyyn. Ja kiekko noutaa kulmauksesta Kangioon. Nurminen tulee TPS, joka ei sitä ylös karvaamaan. Ja heitto keskialueelle. TPS käynnistää Loposen kautta uudestaan. Kallio painaa kiekon perään. Tilanne on kuitenkin pitkä kiekko ja siitä peli katkoo. Kun katsoo TPS-hyökkääjä kultakypärä Kai Nurmisen liikeratoja, niin hän kyllä käyttää koko kentän leveyttä hyväkseen, kun hakee vapaata paikkaa. Kyllä joo, ja muutenkin on TPS:n, sanotaanko se nyt sen ykkösketjus tai missä sanotaan, mutta kyllähän niitä semmoinen liike, niin onhan siellä alkuasetelmassa ihan sentteriä laitunut, mutta muuten ne pyörii ja hakee todella hyvin paikkaa toisilleen koko ajan. Nimenomaan auttaa toinen toista erittäin hyvin. Kaverin kiekoton mies tekee erittäin paljon töitä siihen, että toinen kello kiekkoon, että se pystyy syöttämään hänen. Se on erittäin tärkeää. Kuinka paljon siihen vaaditaan hyvää henkilökemiaa? No sitähän tarvitaan ilman muuta ja kaverit on paljon yhdessä ja tietää ja paljon keskustelua ja puhetta. Puhetta tulee studiostakin ja selostamosta. Kemiat toimii. Aloitus Niemelle. Niemi lyö kohti Niittymäkeä. Jatkajaa ei löydy. Lehterä tulee kiekkoon. Sitten Tomi Kallio. Ja Kallio tavoittelee rintasta, Penda tulee takaa, Penda jakaa Tikkaselle, Tikkanen takaisin Pendalle ja Penda laukoo, mutta ahdistettuna ei saa kunnon veto aikaiseksi Kallio. Ja Kallio heittää mustan keskialueelle, joka menee aina Sean Kangionille, sitten Tikkanen. Ja Tikkanen jälleen ovelasti yrittää sinne päätyä ja onnistuukin, mutta omia ei sitten löydy. Lopulta löytyy Penda, Väänänen pitää kiekon alueella. Ja Väänänen vierittää laitaa pitkin. TPS-puolustus kuitenkin toimii ja Rintanen tulee sitten lopulta takaa. Laittaa pitkin Kalliolle. Kallio jatkaa päätyyn asti. Takaa tulee Nurminen. Hyvällä liikkeellä menevä Nurminen. Taistelee Tom Koiviston kanssa kulmauksessa. Hyvä heitto sinne viivalle ja sieltä lähtee puolustajan laukaus. Ja muuttaa ilkeästi matkalla suuntaa. Nurminen kuitenkin hereillä. Viimeinen minuutti käynnistyy ottelun toisesta erästä. Kauppila kiekon kanssa. Ja kiekko päätyy. Niittymäki pysäyttää. Takaa tulee Ilkka Mikkola. Tämä nuorten EM-kisojen All-Star-pakki Oulusta lähtöisin. Kiekko toiseen päätyy Antti Jussi Niemelle. Ja Niemi vaihtaa puoltaan ja sitten heitto sinne. Välissä on TPS-miehiä. Ja sitten tulee lopulta peli katko. Ja otetaan käsiohjausta. Ja toista erää jää jäljelle 41 sekuntia. Sama tuomaripari, Marko Lepaus, Arto Järvelä, on tuominnut koko tämän loppuottelusarjan ja viime kaudellahan finaaleissa tuomitsi parivaliko Pekka Haajanen, Markku Kruus. Ensimmäisessä ottelussa Haajasen parina oli toki Rami Savolainen, mutta tämä parivaliko on tehnyt hyvää työtä, 2 kokenutta tuomaria. Lepaus on 40-vuotias ja Järvelä 41-vuotias. No, kyllä tuomarit on tehnyt ja vetänyt hyvin nämä finaalit. Reilu 1,5 minuuttia toista erää jäljellä. Saaste TPS pelaajista tuomassa kiekko ylös. Kangioon painaa hänet voimakkaasti laitaan. Apuun tulee sitten Linkka. Toni Virta on siellä myöskin. Ja Linkka kaivaa kiekon ridalle. TPS kuitenkin vyöryttää vahvasti. Ja sitten lopulta keskialueelle sekunnit kuluvat. 15 sekuntia toista erää jäljellä. 1-1 lukemat. 4. finaali. Kevät 2000. Antti Jussi Niemi. Puolustaja Niemi rauhallisesti maalin taakse ja odottaa sekunteja, ne kuluvat. Ja toinen erä päättyy aivan näillä näppäimillä. Se päättyy juuri nyt. 2 erää on pelattu Helsingissä Hartwall-areenassa. Lukemat ovat tasan 1-1. Toisessa erässä maalintekijän Sean Kangioon. 21-29 oli peliaikaa kellossa, kun Kangioon Tikkasen syötöstä ylivoimamaali. Ja kotijoukkue johti 1-0. Ja sitten TPS-tasoitus, kun oli pelattu 30-54. Kai Nurminen maalintekijänä.
ja Kang Joota sitten siinä tilanteessa hiukan myöhässä eikä onnistunut pelastamaan kiekkoa, joka lipui verkon perukoille. Ja näin lukemat ovat 1-1. Jokerit TPS ottelussa. Yksi rangaistus. Tiukka maan edustopeliä, mikä pitää ollakin playoffissa. Se ei häirinyt sinua kuitenkaan tekemästä maalia. Joo, siinä AJ pelasi vähän ehkä vähän liikaa niin kuin miestä ja unohti irtokiekon, että kädet oli vapaana ja pääsi plittaa siihen rintsilämäriin. Pääsi teidän ketju kuitenkin vasta toisessa erässä vähän parempaan vauhtiin. Joo, tulee näitä vähän jäähyjä tässä, vähän ne vähän sekoittelee, niin sekoittaa tätä pelin kulkuun, mutta ihan hyvin ollaan pelissä mukana. Erikoisen jäähyn otitte. No joo, siinä oli vähän semmoista häslinkiä, että oli äijä vaihtaito edessä ja huudettiin vähän mikä kenttä on menossa ja ilmeisesti vähän mentiin. Tai kertomukset, että selkä, niin kuin pojat totesivat, niin Kiprusovin selässä on jotain äikkää sellaista, että mies ei pysty pelaamaan kolmannessa erässä. Anno Virta luo tsemppiä turkulaisille. 1-1 lukemat, 20 minuuttia tehokasta peliaikaa ja sitten sen jälkeen katsotaan taululle, mitkä ovat lukemat, jatketaanko, tarviiko jatkaa vai juhlivatko turkulaiset tässä hallissa Suomen mestaruutta vuosituhannen ensimmäistä vai juhlivatko Jokerit sitä, että ratkaisu tulee vasta tiistaina Turussa. Jännää on niin kuin pitääkin. Ja kiekko ensimmäisen kerran Pasi Nurmiselle. Nurminen tiputtaa pelivälineen. Takaa tulee Antti Jussi Niemi ja nostaa Jokerin hyökkäystä Tero Lehterälle. Lehterä, Tikkanen, Penta on siis tämä Jokerin ykkönen. Tikkanen jättää jälleen tuo Tikkasen jättö. Ja hyvin mukana on Penta, mutta ehkä vähän aikailee ja mitään ei tapahdu. Kallio sitten kiekon kanssa. Hänelle antaa vauhtia Lehterä. Kallio siitä innostuu ja menee päätyyn. Penta tulee takaa. Sitten tulee Nurminen. Hyvä syöttö Rintaselle sinne keskelle. Rintanen ajautuu kulmaukseen ja heittää päätyä kohti Tikkanen vastassa. Ja Tikkanen rauhoittaa, laittaa pitkin Antti Jussi Niemelle. Niemi tulee yli viivan ja lyö kiekon päätyyn. 45 sekuntia pelattu kolmatta erää. 1-1 ovat lukemat. Rajamäki. Kiekko keskialueelle. Mikä Rajamäki on ollut kuin Kari Harila. Ja kiekko päätyy. Saastet ja Alanko vääntävät vahvasti. Vahalahti, Kauppila. Kauppila ottaa kiekon. Kauppila, jonka pelitaso on selvästi noussut, mutta tehoja Kauppilalle ei ole vielä tullut. Yhtään maalia eikä maalisyöttöä ei ole Kauppilalla näissä pudotuspeleissä ja 10 peliä on jo veivattu, joten odotellaan niitä. Pelikatko. Vielä haluan mainita tuosta tuomariparista sen verran, että sehän oli sattuman sanelema juttu, että tämä pari tuli yhteen. Markku Kruusen loukkaantui siinä välieräottelussa HPK Jokerit tilanteessa, jonka hokinaiskatsojat muistavat vallan hyvin, kun Kruus sai kiekon suuhunsa. Ja tämän takia sitten syntyi juusi pari lepaus Järvelä. Aloituksesta kiekko keskialueelle Ossi Väänänen. Väänänen Niittymäelle. Niittymäki rauhallisesti kiekko hanskaan ja sitten saman tien peliin. Ja näin TPS lähtee Ilkka Mikkola. Vierestä löytyy Saasteen, joka jakaa sinne laitaan Toni Virralle. Voimakkaasti hän ottaa Väänänen ja kiekon korjaa Juha Virtanen. Pikkari Virtanen viivalla vastassa Mikkola, mutta ei saa otetta. Kauppila antaa sinne Heiskaselle, jolta käyvät kynätkin. Jaha, veto käy ja sitten kynät käyvät. Niitä ei ole paljon nähty, mutta Heiskanen on armoton taistelija. Se tiedetään, mutta myöskin kiekko pysyy lavassa tarpeen vaatiessa. Kauppila heittää sinne maalin eteen, jossa on Virtanen, mutta TPS-puolustus siivoaa. Ja Jokeri päätyy, Kimmo Eronen lyö. Kiekko päätyy, peli katko, pitkä kiekko. 1.46 pelattu kolmatta erää, 1-1. Siivo tosiaan vahvasti ilman muuta. Nyt ei ota riskiä, jos purkukiekossa vedetään vaan täysillä pois omilta, ettei tule mitään vaarallisia tilanteita. Seuraavan maalin merkitys, niin kuin perjantaina Turussakin, se viimeisessä erässä tullut Mirosa Blinkan maali. Ja nyt täällä, kun mennään viimeistä erää, 1-1 lukemat, seuraavan maalin merkitys tulee olemaan hirvittävä tämän ottelun lopputuloksen kannalta. Vettovaara, Linkka, Vartalno muodossa ketju. Jortikka varsin tyynen oloisena TPS vaihtoaitiossa. Rajamäki vääntää vahvasti. Takaa tulee kuitenkin Kvartalno. Vahva vääntö häneltä puolustukseen Koivistolle. Koivisto kiertää toisen. Löytyykö syöttöpaikkaa? Tulee maalille ja sinne napauttaa. Siellä on Vettovaara ja Kvartalno molemmat, mutta kaksissa tuumin ei mene kiekko perille. TPS selviää tästä tilanteesta. Elomo purkaa ja kiekko keskialueelle. Keskinen Elomo Holpis. Jälleen tulee Jokerit. Kauppinen lyö kiekon päätyyn ja saman tien vaihtoon. Siinä Koivisto huijasi pari turkulaista. Itsekin kyllä lähtöisin turkulainen ja vielä syöttömaalin eteen, mutta mitään lasketa, jotka eivät mene. Jokerit tulee. Kang Joo, tämä on ottelun jokerimaalin tekijä. Heitto sinne keskelle ja vauhdilla tulee välistä. Ai, missä kiekko?
Somervuori. Ja siellä se on Niittymäen suojusten alla. Ei lähelläkään maalia turha höntyillä vielä, mutta räväkkä tulo sieltä välistä ja sitten ajo maaliin. Siinä oli Somervuorta hyvä ratkaisu. Erittäin hyvin liikkuva pelaaja. Tosi hyvä luistelija. Ja tuossa kannattaa kyllä koittaakin. Eihän sitä ikinä tiedä. Eero Somervuori oli muuten mukana jo silloin kaudella 96-97 voittamassa poikien nuorten Euroopan mestaruutta joukkueessa, jota valmesi nimenomaan kaksikko Erkka Westerlund, Raimo Summanen, ja tästä kaudestaan alkoi parivalekon yhteistyö valmennusuralla. Jos ei koita, ei voita. Jarkko Väänänen jokerialoittajana. Väänänen, Rita Somervuori, nuorisoketju, vastassa on Lius miehistöineen. Kari Harila puolustuksessa. Harila jahtaa kuudetta Suomen mestaruutta, Alanko, ja kiekko TPS päätyy, Niittymäki puuttuu kilpikädellään hetkeksi peliin, sitten menee laita kahinaksi, ja siellä kannustetaan yleisökin joukosta oikein, lopulta tulee ruuhkasta pelikatto. Kun puhuimme maalivahtien tyylistä ja päädyimme, että Niittymäki pelaa syvemmällä kuin Nurminen, niin Jari hyökkäjän kannalta kumpi maalivahti on pahempi, sellainen joka lähtee vastaan vai joka pelaa syvällä? No tietenkin vähän riippuu tilanteesta, mutta kyllä kai tietenkin maalivat, jotka pelaa syvällä, niin tietenkin jättää enemmän aukkoja tuonne maaliin. Et, tietenkin niitä on aika iso kookas veskari, peittää paljon, mutta kyllä mä ainakin tykkäsin, että tosiaan pelaa syvällä. Silloin niitä ehkä enemmän löytyy niitä vapaita nurkkia. Nurminen, Rintanen, Kallio, TPS, Lehterä, Tikkanen, Penta, Jokeri, hyökkäysketju, Kangionniemi ja Harila ja Loponen ovat puolustajapari TPS:ltä. Kiekko Jouni Loposella TPS-maalin takana. 3 minuuttia kolmatta erää pelattu. Sieltä lähtee laidasta Harila. Harila nostaa päätyyn. Nurminen puuttuu peliin. Takaa tulee Gagnon. Sitten laidasta löytyy Lehterä. Lehterä nostaa kohti keskialuetta ja TPS päätyy. Sinne menee viilettää ensimmäiseksi Penda. Jättää taakse Gagnonille, mutta hän ei kiekkoa saa. Konjakilta kiekko lipsuu ja sitten toiseen päätyyn, TPS päätyy Harila ja Nurminen. Nurminen nopeasti kiekkoa liikkeelle Nurmiseen Rintaselle. Rintanen tulee keskeltä, harhautukset ja kiekko pysyy hetken aikaa vielä sitten Kauppinen, joka pelaa kyllä ihan tavallaan varmasti. Nuori puolustaja Kauppinen on pelannut hyvin näissä korjuspeleissä. Sitten tulee Kauppila, jolta tehot vielä puuttuvat, röykkiä ajaa maalille ja heitto, kuka on jatkokiekossa? Se on Heiskanen, mutta vetää ohi. Ärhäkkäästi Heiskanen sinne jatkokiekkoon ja veto siitä, röyhkeä nousu maalille Jari Kauppilalta, mutta Niittymäki pitää paitjat yhdessä eikä mene verkon perukoille. TPS puolustuksesta Harila hakemaan kiekkoa ja Kiprusovia ei tosiaankaan ole tässä kolmannessa erässä näkynyt. Hän on selkävaivaisena sivussa. Pelasi 2 ensimmäistä erää, mutta kolmannessa erässä ei sitten selkä enää taivu muisteluliikkeisiin. Linkka vaarallisesti oman maalin edestä, kiekko Mettovaaralle. Mettovaara pyyhkäisee pölyt, niin tulee sitten itse jättää Kvartanoville, joka vaihtaa puolta, mutta Linkka ei kiekkoa saa. Tulee takaisin Rami Alangolle, joka on keskellä vastassa. Rajamäki, sitten Toni Virta. Armoton taistelija tämä Toni Virtakin. HPK:ssa mies pelannut ja Saksassa ja nyt sitten TPS:ssä. Kiekko keskialueella ja Hartwall Arenassa alkaa kattila kiehua. Täällä yleisö kannustaa raivokkaasti omiaan. Ja niinhän se pitääkin. Kiekko päätyy. Jouni Loponen. Loponen laittaa pitkin sinne keskialuetta kohti Somervuori, jolla näyttää olevan virtaa aika lailla tässä ottelussa. Ja sitä tarvitaan nimittäin. Nyt eivät patterit saa kulua liian aikaisen. Elomo laukaus Antti Jussi Niemen kinttuihin suoraan. Niemi painaa kiekon perään. Jarkko Väänänen on takana. Sitten tulee Keskinen. Ja Keskinen sinne maalin eteen vaarallisesti. Mutta jatkajaa ei toistaiseksi löydy. 5 minuuttia pelattu ja kyllä mennään pitkään pätkää tässä ottelussa hyvin usein ilman pelikatkoa. Sellainen vaihe juuri taas menossa. Harila kiekkoon. Molemmat joukkueet vaihtavat samalla. Levitystä löytyy ja sieltä tulee Kimmo Eronen. Kiekko päätyy ja toisella puolella on vastassa Kiviharju. Ja sitten pomppii jälleen toiselle puolelle ja Tikkanen tulee hakemaan kiekkoa. Tämä 5-kertainen Stanley Cup -voittaja pelaa ensimmäistä kertaa oikeastaan finaalisarjaa Suomessa. Eli lasketaan vuotta 2003, jolloin oli IFK mukana. Tikkanen kiekossa ja siirto, näppärä siirto sinne Lehterälle. Lehterä hakee Pendaa. Onneksi siellä on Jani Kiviharju TPS:n kannalta. Sitten tulee veto viivalta. Tai
pisteen kaarelta Kauppinen ja TPS on ahdingossa omalla alueellaan. Lähtee kuitenkin rivakasta toiseen suuntaan. Liuus, löytyykö kavereita? Tulee loppuun asti ja toiselta puolelta Tuokko ajautuu paitsioon ja siitä tulee pelikatko. No niin, pitkässä aikaa saatiin vähän tilanteita aikaisemmin. Kyllä pikkusen oli pelaamista tuossa ennen tuota äskeistä tilannetta, että pikkusen tiedä. Kumpikin joukkue odotti vähän, että mitä tässä rupeaa oikein tapahtumaan, että nyt täytyy vaan uskaltaa ottaa se peli hautuun itselleen, niin kuin ollaan tässä kaksi ensimmäistä erää pelattu. Välittömästi kun aletaan kiekkoa toimittaa maille, niin siellä tulee tapahtumaan ja hänsäkään. Ja mä uskon, että molemmat joukkueet tulee pyrkii siihen. Vaikka nyt pelataan erittäin varmaan. Neljäs finaali, kolmas erä, 1-1. Se kuvastaa, että on erittäin tarkkaa pelaamista. Ritanen, Nurminen, Kallio ja nyt TPS-pakkiparina tässä Harila ja Lokonen, kun tulee jokeri. Heiskanen, Virtanen, Kauppila on ketjuna. Kangioon ja Niemi ovat puolustajat. Laita kahinaa käydään. Keskiarolla kiekko Kangioonille, joka lyö pelivälineettä eteenpäin. Virtaselle, Virtanen kiekko Niittymäen suuntaan. Pomppii inhottavasti, mutta Niittymäkin hoitaa tilanteen. Sitten Virtanen jälleen kiekko TPS. Kun on lähtö, ai, onko Kauppila pahinta, mikä veto tuo tommonen on? Ai, kun on epäonnistuu Kauppila ratkaisupaikassa. Siinä oli aikaa jopa hiukan virittää, mutta tuli vetelät käsiin kesken vedon. Virtanen. Ja sitten Kangioon. Hyvä paikka Kauppilalla päästä lehteen, mutta ei onnistu tällä kertaa. 7 minuuttia pelattu ja TPS nostaa hyökkäystään. Väänänen tulee vastaan. Sitten Tikkanen hakemaan kiekkoa omasta päädystä. Ja edelleenkin se seuraava maali. Se voi olla kyllä tämän ottelun lopputuloksen kannalta ratkaiseva maali. Siinä on niin sanottu iso maali. Kun tulee TPS, Saasteet. Takaa tulee Mettovaara, joka lähtee nostamaan hyökkäystä. Keskellä on Tikkanen. Tikkanen tulee siitä, tuleeko läpi. No yrittää, mutta ei pääse. TPS-puolustus sulkee. Ilkka Mikkola ottaa kiekon. Sitten Toni Virta. Ja ties kuinka monen kerran joutuu toteamaan, että pitkää pätkää mennään jälleen ilman pelikatkoa. Sitten siellä Ilkka Mikkola ja Tikkanen käyvät vähän taistelua keskialueella, mutta katko ei johdu. Siitä vaan tulee pitkä kiekko. Jokerivalmentaja Raimo Summanen kyllä tietää, miten tärkeät maalit tehdään pudotuspeleissä. Hän on siis tehnyt 37 maalia 55 ottelussa ja maalitilastoa johtavat trio Susi Javanainen Jalonen on takonut 38 maalin saltonsa paljon suuremmilla pelimäärillä kuin Summanen. Eli kyllä Summanen tietää, miten näissä ottelussa maalit tehdään. Jari, kuinka paljon tämän ottelun maalit ja tällaiset maalit ovat tahtomaaleja? No niitähän ne on, ei täällä helposti saa näitä paikkoja. Nyt täytyy vaan löytyä sitä uskallusta ja täytyy uskata ottaa ratkaisua, se on aina joo. Lehtinen Rajamäki puolustajaparina. Mika Lehtinen maalin takana huijaa rohkeasti Dimitri Kvartanovia ja TPS tulee keskeltä. Elomo takaa Holmqvist, yhdellä kädellä pyörittää, Susi kädellä pitää kiekkoa, mutta menettää. Sitten Kvartanov. Ja siitä tulee pitkä kiekko ja nyt arvatenkin ollaan piirtopöydän äärellä. Niin, tässä on nyt meillä jokerihyökkäys, joka oli johtaa maaliin. Käydäänpä läpi tilanne. Kyllä joo, tosiaan vaarainen paikka oli syntyy Harilan harhasyötöstä. Jokerit saa odottua kiekko tuolla päädyssä. Nähdään kaksi TPS-kaveria tässä näin. Kiekko lähtee, menee hyvin jokeripelaajalta Kauppilalle. Tosiaan miljoonataan on paikalle. Kauppila pääsee ajaa sisään. Lähtee vetoa, mutta Harila, joka tekee ihme pelotuksen mailallaan tuossa noin, pelastaa varmaan maalintekopaikan. Kauppila lähtee virittämään, mutta Harila tulee hyvin pitkänä, miehen yllättää ottaa ton kiekon ja pelastaa vaarallisen tilanteen. Helppohan se on katsomosta sanoa, mutta siinä olisi voinut vähän Harilaa jopa kiertää ja taas olisi ollut vetopaikkaa, mutta se on näitä spekulaatioita, niistä kannattaa aina niin välittää. Aloitus jokeri päädyssä. Ja TPS pyörittää kiekko viivalle Harilalle, Harila laukoo, osuu matkalla jokeri pelaajaan. Ja voimakkaasti tulee Rita, joka painaa, kuin mikään ei piisaisi laidasta. Heitto keskelle ja jatkamassa on Väänänen, mutta Väänänen ei kiekkoon oikein osu. Keppi lentää jäälle ja Järvelä potkii sen pois väljemmille vesille ja näin peli jatkuu. 8,5 minuuttia, kolmatta erää pelattu. Nurminen pysäyttää maalin takana. Pitää pysäytä, kun laittaa lisää vauhtia. Tikkanen on vastassa siellä, Tikkanen kaatuu. Yleensä hiukan viheltää, mutta ei siellä mitään ollut. Peli jatkuu kiekko Nurmiselle ja maalin takana sitten jatkossa Niemi. Niemi Kangioon. Kangioon keskelle, jossa on Penda. Eronen häntä vastassa. Mukaan tulee myöskin Lehterä. Penda isona miehenä ja Lehterä kaatuu sinne jalkoihin. Sitten tulee Tikkanen. Ja nyt siellä taitaa hiukan loukkaantuakin. Lehterä satuttaa itseään. Katsotaan, mitä siellä oikein loppujen lopuksi tapahtui. Taisi olla pelitilanne ja Lehterä kaatuu.
Taisi mennä Terpalta ilmat siinä. Venä tulee tonne ja Tero jää siihen ja oma mies Penda ajaa siinä päin. Joo, siinä varmaan tuo kylkeen tulee sen verran kova tälli kyllä, että vähän happea tarvitaan lisää. Aikamoinen sillisalat. Lehterä sieltä ylös ja hän menee vaihtoaitioon. On vähän sen näköinen, että vähän palkeissa tuntuu, mutta todennäköisesti pystyy kuitenkin jatkamaan ottelua. Öynä tutkii siinä, että mihin koskee. Ja koskee, sellainen on ilme. 9 minuuttia pelattu kolmatta erää. 1-1 lukemat SM-liigan 4. finaali. Ja voitolla tässä ottelussa TPS on mestari. Jos Jokerit voittaa, sarja jatkuu tiistaina Turussa. Ja vasta siellä ratkaistaan. Penda vääntää vahvasti. Takaa tulee Tikkanen. Tikkanen laukoo perästä kulmasta. Liittymäki eleettömästi torjuu kilpikädellään kiekon peliin. Ja siitä löytyy TPS-puolustaja vierestä, joten vaarallista tilannetta ei synny. Kang Joon. TPS tätä ykkösmyrkkiä äällä. Nurminen koukkii siinä Kang Joonia. Ja TPS lopulta kiekon saa, Lehtinen. Ja Lehtinen kiekko päätyy. Nyt Lehtisen parina Jouni Loponen tässä hetken aikaa. Sieltä tulee kuitenkin sitten Harila jäälle. Harila ja Loponen puolustaja pari Kalle-Saafetin ketju. Santeri Heiskanen painaa kiekon perään, pysähtyy. Ja tulee ulos kulmauksesta. Heiskanen kaatuu, vastassa on Harila. Ja kiekko jää pelattavaksi, se tulee Toni Virralle, joka polkee vauhtia. Vierellä odottaa Ville Vahalahti, Virta vetää liinat kiinni ja pyörähtää. Hakee sieltä maalille syöksyvää TPS-pelaajaa ja ei löydy, sitten ottaa Vahalahti. Ja kääntyy sinne Virralle ja Virta vetää pienestä kulmasta, vetää hiukan ohi. Ja nyt tulee sitten rangaistuksia ja katsotaan, kuka lopulta lähtee. Kolmatta erää pelattu, 10-06 TPS-pelaaja se on, ja se on Toni Virta, joka lähtee rangaistusaitioon. Ja syy on estäminen, näyttää Marko Lepaus. Toni Virta 2 minuuttia, 10-06 estäminen. Todennäköisesti jo maalivahdin estäminen tuossa laukauksen jälkeen. Täytyy katsoa hidasta sinne uudestaan. Tässä on aika hyvä käyttöä tepsikaverilta. Virta lähtee ja vetää suoraan ylänurkkaa. Puistelee maalille. No joo, tuosta voi olla vakuasia. Vakuasia, että miten paljon tuossa nyt estäminen oli. Kyllä ne Virtanen kova vauhti on tuohon maaliin tullut. Aika kova rangaistus. Yksi tilanne, kolmas erää finaali. No mikä on sinun kantasi? No ei jäähyä. Juti? No mun mielestä Virta toki koittaa niinku väistää, että on just sillä, että se liukkuu sitä vähän niinku noite, että se osuisi nurmiseen, koska en usko, että hän on mitään intressejä ajaa nurmista päin ja ottaa siitä jäähyä. Selostamo vahvistaa studiojoukkojen käsityksen. Kyllä se näytti sille, että ei siinä mitään, missään tapauksessa mitään päinajoa maalivahti ollut, eikä edes estämistä, mutta tuomarin sana on laki, siihen on totuttava. Pasi Nurminen pysäyttää kiekon ja Jokereilla nyt ylivoimaa. Toni Virta 2 minuuttia jäähyllä. Antti Jussi Niemi, takaa tulee Tikkanen. Penda Lehterä, Lehteräkin jo kunnossa. Tiki tulee yli viivaan ja vetää. Liittymäki vaivoin torjuu. Hyvä kuti lähtee Konkarilta. Lehterä sitten peliin ja Penda pieneksi menee. Jokerit pitää kuitenkin kiekon alueella. Penda maali edessä tavoitellaan. Hän ei saa kiekkoa. Takaa tulee Kiviharju, joka kaatuu. Väärä tuulat putkissa tässä kohtaa ja kiekko pysyy Jokereilla. Lehterä rauhoittaa Jokereiden peliä ja sitten alkaa käydä kynä. Mitä tapahtuu? Niemi vetää suoraan Kiviharjua päin. Ja se jää sinne Kiviharjun varusteiden väliin tai varusteiden alle kiekko ja siitä tulee pelikatko. Katsoin tuossa äsken puolustaja Kari Harilan pelaamista ja aivan kuten siinä aiemmin hänen ihmepelastustaan ihmettelimme, niin hän pelaa erittäin paljon pitää mailaa kiinni, vain yhdellä kädellä saa mielettömän ulottuvuuden ja hallitsee tilanteet aika jännällä tavalla. Kyllä joo, Hari on siinä mielessä hyvä joukkuepelaaja ja yksi mikä äsken näki TPS:n pelussa erittäin hyvin, että siellä Kiviharju ja Tuokko oli hyökkäjistä, niin kyllä TPS jakaa vastuuta niin kuin koko jengille. Mika Lehtinen ja voimakkaasti kiekko Jokerit päättyy. Jokerit siis ylivoimalla, Toni Virran rangaistusta jäljellä, minuutti juuri nyt. Ja Jokerit tulee laidasta Linkkaa. Linkan ketju on vaihdettu jäälle. Linkka, Kauppila, Vartalnov on nyt viisikkona. Puolustuksessa Koivisto, Kauppinen. Kauppiselle kiekko. Lius on TPS-hyökkäjistä. Tomi Kallio. Sitten on Eronen ja Lehtinen. Siinä TPS-alivoimaa. Vartalnov eikä ampu vai ampuuko? Miettii mitä tekee.
Tuohan ei vieti liian kauan. Jokerin kannalta sitten laukoo. Ja se oli huono ratkaisu. Laukoo ranteelta, laukoo yli. Jokerin kannalta huono ratkaisu. Ja sitten Marko Kauppinen peruuttelee Jokerin pelaajista. Rangaistus kuluu 25 sekuntia. Nyt on kvartaalo vielä tyhjää tilaa. Ja hän laukoo. Tavoittelee terävästi takakulmaa. Mutta kiekko lipuu muutaman 10 senttiä ohi. Siinä Kvartalnov sitten toistamiseen laukomassa ylivoimalla. Sekunnit kuluvat, 10 sekuntia Toni Virran rangaistusta jäljellä. Kiekko risti kulmaan ja perään Tero Lehterä. Saastet on siellä. Sitten kiekko Skagnonille ja häneltä lähtee tykki, mutta Niittymäki on valmiina ja valppaana. Siinä oli hyvä ylivoiman peliä, mutta Kvartalnovin ongelma just tänään on ollut se, että laukaukset menee ohi maali. On hyviä laukauksia, että ne menee ohi, että ne tarvitsee saada kohdalle. Ilman muuta sitä ennen kyllä TPS on taas huono vaihto. Siellä neljä kaveri lähti vaihtamaan joukolla. Nyt täytyy pikkusen olla porrastus noissa vaihdoissa. Aika yllättävää. Kyllä, tosiaan yllättävää, että lähdetään koko joukolla vaihtaa samaan aikaan, Jokerin on kiekko. Jalonen noussut ylälauteelle TPS vaihtoaitiossa. Tämä playoffsin kaikkien aaltojen pistekärki. Ja kapteeni Harilla jäällä. 2 sekuntia. Toni Virran rangaistusta jäljellä. Ja aloittajaksi tulee Tikkanen. Tikkanen voittaa aloituksen. Niemi laukoo. Laukoo suoraan päin TPS-pelaajia. Ja näin Toni Virta rangaistusaitiosta. Saman tien kiekko Virralla ja TPS tulee. Virta tavoittelee Kalliota. Takaa tulee sitten lopulta Penda, joka ottaa kiekon. Ja näin tulevat Jokerit. Penda on kuitenkin yksin. Lähtee pommi. Ja Eronen laittaa jalkansa sopivasti väliin. Ja se kiittää kauas Silver Star Cafeen asti. Toivottavasti ei kuitenkaan kenenkään kahvikuppi. Ja Tikin hymy ei hyydy, vaikka panokset kovenevat. Ei, se melkein lisääntyy vaan. Ja Tikillä on niin kova kokemus, että tietää kyllä, miten tässä kohtaa pitää toimia. Et nyt pitää olla kylmänpäisyyttä. Nyt haetaan todellisia ratkaisijoita. 12.21, kolmatta erää pelattu. Ja Summanen jakaa ohjeita Jokerileirissä. Tuossa vessa alhaalla. Virtanen, Kauppila. Ja Heiska, siinä Jokeri. Ja sitten lähtee TPS oman maalin takaa. Keskinen hakee vauhtia ja nostaa ylös. Keskinen, laidasta löytyy Mikkola, kohtaa Mikkola, joka tulee vihaisesti ylös. Sitten tulee Elomo. Elomo yrittää kääntää heti sinne maalin eteen, mutta takarauta kolahtaa. Kiekko pysyy kuitenkin valkopaidolla. Keskinen, rauhallinen jättö. Hyvä jättö Holmqvistille, joka vetää sieltä pienestä kulmasta. Kiekko pelattavissa. Jokerin puolesta ja Emerson! Ja takarauta kolahtaa. Kiekko käy maalissa. Siinä alkaa olla Jokerileirissä kuumat paikat. TPS, nopea sivallus. Ja takarauta pamahtaa. Tuomari aivan vieressä. Selvä maali. Siitä tulee vähän samanlainen maali kuin Ville Vahalahti räväytti täällä torstaina, niin tässä nähdään. Kiekkoa sinne Holmqvisti, Nurminen torjuu ja nyt täällä keskisen ketjulla oli hyvä paine Jokerin päädyssä. Ja sitten räpsähtää ja tässä nähdään, miten räpsähtää Elomo ja häneltä kiekko siihen Mikael Holmqvistille ja hän on ottelun maalin tekijä. 2-1 TPS johtaa, kolmatta erää pelattu 12.50. Erittäin hyvä pelaaminen TPS:ltä, hyvä vyörytys tonne. Mutta se mikä niinku melkein, kun sanoo kopio TPS:n maali, niin Jokerilla on taas 4 kaveria maalin edessä. Maila on vapaana, siitä pannaan lätty yläpömpeliin ja kaikki valot vilkkuu täällä hallissa. Kyllä, siinä oli pikkusen oltiin myöhässä, mutta hyvä vaihto TPS todellakin, että se pyöri tuolla nurkassa hyvin, haettiin, liikuttiin koko ajan. Ja taas tultiin laajalla rintamalla. Oli keskisen ketju, Helmerin ketju, joka on jäällä. Se kuvastaa tuon vaarallisuuden, mikä palloseuralla on. TPS johtaa 2-1. Reilut 7 minuuttia on kotijoukkueella aikaa tulla tasoihin ja viedä tämä ottelusarja vielä pitemmälle näillä lukemilla. TPS ottaa Suomen mestaruuden ja tämä viimeinen 7 minuuttia tulee olemaan kyllä hirvittävä taistelu. Penda taistelee Jokeripelaajista kulmauksessa, sitten ottaa kiekon Nurminen. Mika Holmqvist siis tärkeä maali tekijänä. Sitten tulee TPS Kallio, harhautukset ja rystytä lähtee vetoon. Kangio on kuitenkin seuraaja, antaa sitten vielä vähän puutavaraa perään. Penda. Keskellä on Lehterä, mutta ei saa kunnolla otetta kiekkoon ja jälleen tulee Jokerit uudestaan Kangionin toimesta. Kiekko päätyy Harilla hakemaan kiekkoa. Kapteeni kääntyy hyökkäyssuuntaan. Pari vihaista potkua ja kohti keskialuetta. Takaa tulee kuitenkin Marko Kauppinen, joka ahdistaa Toni Virtaa voimakkaasti. Kiekko keskialueelle ja sitten tulee Antti Jussi Niemi. Häntä ahdistaa Vahalahti. Takaa tulee Kvartalnov.
Keskialueella pitkällä avauksella haetaan sieltä mukaan linkkaa, mutta hänen syöttönsä epäonnistuu ja kiekko lipuu. TPS päätyy. Kimmo Eronen. 6 minuuttia ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Keskinen nostaa kiekon päätyyn. Sinne painaa Elomo perään. Takaa tulee Tom Koivisto, joka sulkee Elomoa laitaan. Sitten siihen tulee linkka. Ja lopulta tulee ruuhkaa ja Järvelän kädet käyvät nopeasti aloitusta keskialueelle. Tämä toteaa myöskin entinen SAK-puheenjohtaja Pertti Viinanen. Niin, maailma muuttuu. Tuossa Turun ottelussaan Heiskanen, Virtanen pelasivat itselleen plus kakkosen salton. Ja nyt tämä sama ketju on ottanut molemmat takaiskumaalit Jokereiden puolelta vastaan. Eli jäällä äsken Jokereista takaiskumaalin aikana hyökkääjät Heiskanen, Kauppila, Virtanen. Ja tällä kertaa pakkeina olivat Rami Alanko ja Ossi Väänänen. 14.12 kellossa. Kolmatta erää pelataan. Ja siinä Hockey Night Rio. Kerroin 103.12, eli mukavat rahat siitä tulee. Juhlat pystyy. Virtanen, Heiskanen, Kauppila kentällä. Eronen tulee TPS puolustajista. Sitten Tuokko ja Virtanen. Virtanen lyö kohti Niittymäkeä, joka tiputtaa pelivälineen heti jäälle. Ja näin TPS lähtee. Eronen lyö keskialueelle. Tulee Virtanen takaa. Sitten tulee Tuokko. Tuokko veivaa, mutta Jokeripelaaja on edessä. Kauppinen ja takaa tulee Kauppila, joka ottaa kiekon. Lähtee nostamaan Jokerihyökkäystä. Omia ei löydy. Hän tavoittelee siinä Santeri Heiskasta ja näin tulee pitkästä kiekosta pelikatko. 14.46, reilut 5 minuuttia peliaikaa ja tästä hän tekisi vaikka elokuvana. Tuumivat miehet katsomassa. Tullaan näkemään varmaan aivan huikea loppu tähän näin, että mielenkiintoinen nähdä, miten Joritikka alkaa joukkoja peluttaa vai vedetäänkö vielä laajalla rintamalla loppuun asti. Kyllä varmaan vedetään, kyllä ne uskoo ja luottanut koko pitkin kautta tämä neljäkenttäsysteemi. Annetaan vastuuta ja luotetaan kaveria. Näin mennään eteenpäin. Pikkarin oman pään aloitukseen. Vastassa on Rintanen. Kiekko tuon Koivistolle, joka pyörii pari piruettia omassa päädyssä. Ja antaa sitten kiekon Tikkaselle, joka lähtee nostamaan Jokerin hyökkäystä. Viimeiset 5 minuuttia käynnistyvät juuri nyt. Kiekko päätyy, Antti Jussiniemi perään ja näillä lukemilla 2-1, jotta TPS johtaa. Suomen mestaruus lähtee täältä Turkuun. Poika pysyy Turussa. Tuokko tuo pojan kotiin, mutta vielä on aikaa. Sitten Lehtinen ja Rajamäki haparoivat vähän omassa päädyssä. Rajamäki paikkaa ja Lehtinen lyö kiekon keskialueelle Tomi Kalliolle. Kallio, kiekko päätyy. Pasi Nurminen pysäyttää sen ja takaa tulee Sean Gagnon. Molemmat joukkueet hakevat vaihtoa. Sitten tulee linkka täydettävä ohistaa ja laukaus lähtee kohti yläkulmaa. Mutta Niittymäki eleettömästi tämä 19-vuotias Niittymäki poimii kiekon. Kyllä TPS:n pelistä tällä hetkellä huokuu aikamoinen itsevarmuus ja rauhallisuus. Oi, ja semmoista todella kypsää pelaamista, mitä se nyt vaatii siinä, että tossakin nopeita Lehtinen pani Kallio Tompalle punaiselle kiekko. Tompa lähtenyt mitään turhia haastelee, siinä pani lätyn päätyy. Kuuteli perään, tulkaa uudestaan ja koitakaa sitä, että erittäin kypsää pelaamista. 15.31 näyttää areenan kello. TPS miettii vielä, mitä tehdään omassa päädyssään. Niittymäki heilauttaa pari kertaa niskat kuntoon. Tikkanen jokerialoittajana vastassa on Virta. Ja sieltä tulee röyhkeä. Jokerit painaa sinne Niittymäen suuntaan ja sitten jo painitaankin vähän. Harilla näyttää, että miten se oli juuri jätetty tänne meidän pihoille. Ja Tikkanen käy siellä sitten kopauttamassa vähän jälkeenpäin vielä Toni Virtaa. No niin, säpinä rupeaa löytyy. Nyt ruvetaan vähän koettelemaan tunteita ja hankkimaan vähän pikkusen semmosia fiiliksiä. Ja paikan päällä myös formulakuljettaja Mika Salo. Uutta hattumuotia esittää. Sauberi on ajettu areenan parkkiin ja oma ruutukin löydetty. Tuossa kävi digiprosessana siitä, että siirrettiin aloitus keskialueelle. Ja sitä Esa ei ymmärtänyt, minkä takia ne teki sen siitä. Mutta varmasti tulee olemaan tämmöinen loppu, että tuo rupeaa tuo mailla olemaan väkeä kuin Stockmanin ovissa, että se on ihan selvä asia. Kyllä Harila ja Loponen saavat nyt paljon peliaikaa. Kyllä joo, tosiaan Harila varsinkin on pelannut lähes koko pelin tuolla kentällä. Reilut 4 minuuttia on kotijoukkueella aikaa. TPS johtaa 2-1 ja lähteekö kannu täältä takaisin Aurajoen rannoille?
Se nähdään. Linkka tulee ja laukoo. Jälleen yläkulmaa tavoitellaan. Niittymäki on valppaana. Kyllä Jokerit hakee maaliin hyvin. Nyt siinä Linkka ampuu. Muutama terävä veto tuonne ylös nyt räpyläpuolelle. Vaan pikkusen TPS:n pakkikausta vähän pudottaa liikannassa tilanteessa. Nyt ei aikaa eikä varaa varmistaa voittoa missään nimessä. Niittymäki jatkaa erittäin hyviä esityksiä. Aikaa on. Sitä on 4 minuuttia ja 14 sekuntia. Ja TPS-puolella, TPS-päädyssä on painetta. Tikkasen kentällinen saa hurjasti peliaikaa. Tikkanen, Lehterä, Penda, Koivisto ja Niemi ovat puolustajat. Vastassa TPS:n ykkönen, jossa on nyt mukana Joni Lius. Lius aloittajana siellä. Sitten on Nurminen ja Kallio. Ja Rajamäki ja Lehtinen. Siinä on nyt tämä TPS:n ykkösketju tällaisessa koostumuksessa. Lius Tikkanen vastakkain aloituksessa. Tikkanen voittaa aloituksen. Kiekko lipuu Koivistolle, joka laittaa heti välinettä sinne TPS-maalia kohti. Takaa tulee Penda. Voimakkaasti hänet ottaa Lehtinen. Sitten kiekko lipuu keskialueelle Kai Nurmiselle. Yksi yhtään vastaan tilanne. Nurminen haastaa Niemeä, yrittää kiertää. Ja kiertääkin ainakin puolittain. Takaa tulee sitten lopulta Koivisto ja sitten tulee Penda, joka korjaa kiekon. Mutta ei lähde Pendakaan oikein rivakasti ylös. Ei pääse, kun Nurminen hoitelee häntä siinä mennessään vaihtoon. Ja sitten tulee Jokerit. 16,5 minuuttia täyttyy. Koivisto turvaa vaihtoon. Loponen ottaa kiekon Harila. Ja Harila kiekkoa kohti keskialuetta. Tuokko, Lius. Tuokko tulee ja laukoo. Ja nyt lähtee Jokerin puolustajan mailasta korkeuksiin ja verkkoihin. Pelikatko, kun kolmatta erää on pelattu. 16,29. 3 minuuttia 31 sekuntia jäljellä. Tepsityöstä sen verran vielä, että nyt ei kyllä mitään riskiä ole, että karvataan yhdellä meidän 4 miestä varmistaa ilman muuta. Syötöt on pystyyn, ei poikki syöttöä, pelataan mahdollisimman syvälle. Kyllä, nimenomaan. Ja sen TPS on tehnyt tähän asti kyllä erittäin kypsä siihen, todella järkevää pelaamista. Äsken kuvissa käynyt Marko Kauppinen on muuten saman NHL-seuran varaus kuin maalivahti Niittymäki eli Philadelphia. Ja Lius jatkaa kentällä. Liukselle on tulossa TPS-pelaista tässä lopussa luottoa. Reippaalaisesti. Jaha, nyt lähtee Jokeripelaaja jäähylle. Siellä nimittäin otetaan Liusta ja kyllä tulee Jokereille pahaan paikkaan. Santeri Heiskanen ottaa 2 minutes, 2 minuuttia, 16.39 ja tähän taitaa kotijoukkueen metkut kyllä loppua, mutta kaikki on mahdollista. Heiskaselle 2 minuuttia. Turhasta tilanteesta Heiskanen ottaa siellä, ottaa Liusta, laita taklaus ja 2 minuuttia, kolmatta erää pelattu 16.39. Joo, kyllä pahaan paikkaan tuli tähän jäähy ja nyt me nähdään tästä, takapäin tulee ja ajaa Liuksen Joni ja Joni ei nähnyt yhtään mitään. Kyllä mun mielestä täysin selvä jäähypaikka. Joo, ei mitään epäselvää, kyllä sen verran törkeä oli kyllä toi taklaus. Tosiaan huono paikka, kun ajatellaan peliä jäljellä 3,5 minuuttia, että tästä valmennusjohto varmaan ei ole tyytyväinen. Selkeä jäähy ja Jokerit alivoimalla, TPS on lähempänä Suomen mestaruutta. Kimmo Rintanen, Kai Nurminen ja Tomi Kallio ovat hyökkäyksessä. Eronen ja Lehtinen ovat puolustajat. Aika käy vähiin. Lehtinen, Rintanen, TPS ylivoimaa, Nurminen. Nyt ei ole kiire turkulaisilla. Nurminen tulee yli viivan. Vastassa on Chang Yoo. Lehterä tulee apuihin. Niemi ja Virtanen ovat sitten muut pelaajat. Ja kiekkoa sinne neliön keskelle Rintaselle, joka jakaa takaisin Nurmiselle. Nurminen viivalle Eroselle. Nurminen sitten kiekko Rintaselle ja Nurminen sinne maalintekijä paikalle. Ja lapa jäähän nimi Lehteen. Nurminen, ei vaan Rintanen tietysti rauhallisesti katsoo, mistä löytyy. 1.20 Heiskasen rangaistusta jäljellä. Aikaa on pelikellossa 17,5 minuuttia kohta kolmatta erää. 2,5 minuuttia on aikaa ja TPS juhlii mestaruutta, jos nämä numerot eivät vaihdu viivalle. Eronen, sitten Rintanen ja rauhallisesti pelataan paikkaa. Tulee lusikka puolelle Eroselle, takaisin Rintaselle. Miehet sulle mulle. Ja nyt on vuorossa Rintanen. Jälleen Nurminen menee siihen ja laittaa lava jäähän. Eronen, sitten Eronen laukoo. Nurminen torjuu ja kiekko jää TPS:lle tämän jälkeen. 2 minuuttia hetken kuluttua varsinaista peliä jäljellä. Nurminen kääntää ja tavoittelee Lehtistä, joka on puolustajatontilta noussut kuitenkin hiukan liian ylös. Eikä saa kiekkoa. Kiekko lipuu takaisin, turkulaisten päätyy. 18 minuuttia on jo täynnä, vajaat 2 minuuttia. Nyt aletaan sitten kohta katsoa
katsoa missä vaiheessa Jokerit ottaa aika lisää ja kuudetta miestä jäälle. Saaste, kiekko päätyy, vielä on 20 sekuntia Heiskasen rangaistusta jäljellä. Väänänen ja kiekko keskialueelle Linkalle. Linkka heittää Alangolle ja Alanko. TPS päätyy. 10 sekuntia Heiskasen rangaistusta jäljellä. Ja hetken kuluttua käynnistyy ottelun viimeinen minuutti. TPS johtaa 2-1 ja on näillä numeroilla viemässä poikaa Turkuun. TPS-hyökkäjä kaatuu ja Jokerit lähtee Lehterän siivittämänä vai lähteekö? Eipä lähde. Matka loppuu. Liusen ylhäällä karvaamassa ja kiekko Pasi Nurmiselle asti. Sitten Kauppinen tulee takaa. Ja näin lähtee Jokerit. Tikkanen puolenvaihto epäonnistuu. Lehterä joutuu peruuttelemaan ja häneltä huono syöttö. Tikkanen sen kuitenkin lopulta ottaa. Ja sitten tulee kiekko takaisin Jokereille. Viimeinen minuutti on jo käynnistynyt. TPS yhden maalin johdossa. Kallio, hän menettää kovaa taistelua keskialueella. Ja Nurminen on jo lähdössä maalinsa suulta. Mutta lähteekö, katsotaan. Ei lähde vielä. Nyt lähtee Nurminen maalinsa suulta. Ja Jokerit ottaa kuudennen miehen kehiin. Sinne tulee Kangjoon. Ja nyt tullaan sitten vielä Kauppila. Kauppila tuo kiekon yli viivan. Puoli minuuttia ottelua jäljellä, mutta ei pysy alueella ja Kangjoon joutuu peruuttelemaan. Jokerit joutuu peruuttelemaan ja siltä näyttää, että TPS ottaa tässä Suomen mestaruuden, mutta vielä on turha nuolaista. Ei ole hunaja vielä tipahtanut ja sitten kiekko lentää katsomoon. Ja katsotaan, mistä aloitetaan. 20 sekuntia jää pelikelloon aikaa ja sitten selviää, mihin tätä kannua viedään. Todella hyvään aikaa tulee kyllä katko Jokerille kannalta. Saadaan timeoutti tähän näin ja pikkusen huilia, 20 sekuntia aikaa. Aloitus tuolla Tepsin päässä, kaikki on vielä mahdollista. Kyllä Turun palloseura on pelannut kyllä todella kypsää peliä sen jälkeen, kun siitä 2-1 johtoon ja aivan ilmiömäisen järkevää jääkiekkoa. No niin, kertokaa, mitä tapahtuu aloituksessa. No nyt täytyy kaivaa Jokereiden kannalta aloituskoti ilman muuta. Kiekko tuonne viivalle, miehiä maalille, veto ja muutama siirto, jos on aikaa ja tilaa. Nyt täytyy tehdä hyviä ratkaisuja oikeaan aikaan ja täytyy myös laskea ja katsoa myös kelloa. 2 tsekkaa jäljellä, ohi ei saa ampua missään nimessä. Kiekko pitää pysyä nyt Tepsi päädyssä. 20 sekunnissa aika lisä siihen. Ihmeen kauan antoi tuomarit sen venyttää, mutta nyt on niin kuin se Jokereiden kannalta niin kauden tärkein aloitus. Kyllä. Jos hyvin veikataan, niin uskon, että Esa tulee kaivamaan aloituksen Jokereiden puolelta. Lius on ilmeisesti TPS-aloittaja, aina kesken näytti siltä. No kyllä Joni on yleensä tämmöisten aloitusten ekspertti ja pyrkii varmasti ajattelumallin olemaan se, että sitä ei hävitä mistään hinnassa sitä aloitusta. Jokerit tulee sumputtaa ton kesken, todennäköisesti pyrkii siihen, että yksikään TPS-pelaaja ei pääse tonne taakse. Niin on mielenkiintoista nähdä, että laittaako TPS tuonne laidan puolelle pelaaja, koska Jokerit tulee miehittää myös ton laidan puolisen. Ei ole kuin 20 sekuntia aikaa, joten liian paljon siirtelyihin ei ole varaa. Ei missään nimessä, se on selvää, että ja nimenomaan laukaukset täytyy olla fiksuja. Nyt ei saa lähteä hätiköimään ja ampumaan niin sanottuja tyhmiä laukauksia nimenomaan ohi, joka rännin kautta sitten purkautui tuonne keskialueelle. Ja näytti, että Tikkanen johti tilannetta tuossa palaverissa. Tikkanen siellä valmentajan roolissa sanoi viimeiset sanat. Olivatko ne kuuluisat viimeiset sanat tällä kaudella, niin se jää nähtäväksi. 20 sekuntia on aikaa. Jokerin maali on tyhjänä. Jokerilla 6 pelaajaa. TPS johtaa 2-1 ja turkulaiset ovat näillä numeroilla viemässä Suomen mestaruuden. Katsotaan kuinka käy. Joni Liuus tärkeässä oman pään aloituksessa. Tikkanen pelaa kiekon Pendalle ja Pendalle tulee vetopaikka vielä, mutta TPS puolustus kestää. 15 sekuntia vajaa otteluaikaa jäljellä. Lius taistelee kulmauksessa Kauppilaa. Sitten tulee Jokerin puolustus. Kiekko sinne väliin. Joo ei, TPS kestää. Tikkanen tulee vielä vastaan ja lyö keskialueelle kohti. Ei kestä enää. Kuin mitä? TPS voittaa Suomen mestaruuden. Jortikka Jalonen virtaa. Hunajapurki Tesiin ja Turun torille tervemenoa. TPS aloittaa siitä, mihin jäi viime vuosituhannella. Vuosituhannen ensimmäinen Suomen mestari jääkiekkoilussa. Turun pallo seuraa ja kuvaruudussa lukemat TPS:lle. Ne ovat 2-1. Mikael Holmqvist tämän ottelun ratkaisumaalin tekijä kolmannessa erässä. Ajassa 52-50. Olipahan huikea päätös SM-liigalle niin kuin pitääkin. Ja Jokerit ovat murheellisia.
Se niin se vaan on, että toinen juhlii ja toinen parkuu. Ei sille voi mitään. TPS on heittämättä mestaruutensa ansainnut. Ja nyt juhlii myöskin Hannu Jortikka. Nämä mitalit jäävät Helsinkiin. Ne ovat tarjottimella siellä ja niitä noukkii sitten kaulaansa Jokerit. Mutta TPS on tämän hallitsevan Suomen mestarin ylpeydellä pitänyt pokaalinsa ja pitää sen Turussa. Tuokko tuo pojan kotiin? Oliks joo, Hannu Jortikka vastaa. Vieläkö sinne mitalikaupiin mahtuu mestaruuksia sinullekin? No joo, ei. Tää viides valmentajana Suomen mestaruus ja kyllä nämä maistuu aina yhtä kivalta ja ei siinä mitään. Toivotaan, että joskus tulee vielä lisää. Minkälaiset kiitokset joukkueelle tästä finaalisarjasta ja voitosta? No kyllä henkisesti on ollut aika raskaat. Jostain kumman syystä meistä on tullut kauhean suosikki ja Turussa niin me ei oikein jaksettu keskittyä tuohon otteluun. Meillä oli hiukan huonoa tuuria. Tänään kiekko pomppi just sen verran kuin pitääkin, mutta kokonaisuutena kausi on ollut Tepsistä aivan käsittämättömän hyvää. Miltä valmentajalta tuntuu katsella tuolta näkyä, mikä tuossa taustalla on? No, tämähän on valmentajan tehtävä. Tietysti mun tehtävä on johtaa iso yksikkö. Ja silloin kun se toimii ja tulee menestystä, niin tässä mä omassa työssäni haen. Hyvä, kiitoksia ja onneksi olkoon. Hannu Jortikka, viides Suomen mestaruus valmentaja Jortikalle. Ja siinä vaikea on tunteita pidätellä. Erkka Westerlund sen sijaan hänellä vellovat ajatuksessa toiset tunteet, mutta hyvää työtä on tehnyt Jokerien valmennuskaksikko Summanen ja Westerlund. Sekin täytyy toki tässä yhteydessä todeta. Mutta tämä päivä on turkulaisten ja TPS:n ja siellä ollaan. Tänään ei näiltä herroilta kavereita puutu Turun yössä. Sinitukka Tuokko valmiina haastatteluun. Poika kotiin, niin kuin tuolla lakaatissa pyydettiin. No näinhän se tulee, on tosi hieno tunnelma. Oikka toista kertaa jo, vielä tuntuu yhtä hyvältä. No, ellei paremmalta, että peliaika on lisännyt tällä kaudella vähän rooli kasvanut, niin mikä ettei. No, kuvaile minkälainen finaalisarja oli, tämä oli taistovoitto. Kyllähän tämä oli niinku ennätystasainen, tai vääntöpelit yleensä, mitä mä oon pelannut koko elämäni aikaa. Maali sinne tämän toisen ratkaisi Turussa, nyt ratkaisi meille toi yksi maali, että olisi voinut käydä ihan miten vaan taas, että tiista oltaisiin pelattu. No miten Marko Tuokko juhlii tänä iltana? Luultavasti aika railakasti vedetään loppuun saakka. Kiitoksia, onneksi olkoon. Jallis Harkkimo, Jokeri-dynastian ykkösmies. Kuva kertoo, siihen on turha enää lisätä mitään. Herrat taistelivat, Esa Tikkanen muun mukana, Stanley Cup-mestari vieläkään ei tullut tikille. Tai vieläkään. Suomen mestaruushan hänelle on jo tullut, mutta täyttä finaalisarjaa. Hän pelasi nyt ensimmäistä kertaa. Mestaruus jäi tulematta, mutta vielä on tikilläkin aikaa. TPS rautaa, terveisiä Teitille, Ahlqvistille ja muille turkulaisille. Ja nyt studio jatkaa viiltävää analyysiä. TPS Suomen mestari. Mikä on se resepti, millä mestaruuksia TPS:ään tehdään vuosi toisensa jälkeen? Jatkuvuus. Eikö siinä muuta salaisuutta ole? Eikö se nyt joku osaisi muukin? Ammattitaito ja jatkuvuus. Miltä tuntuu nyt TPS:n puheenjohtaja Hannu Ansas taas kerran katsoa omia poikia juhlimassa? Olisi harmittunut, jos olisi hävitty. Hyvä, kiitoksia. Joo. Ja nyt mennään kuuntelemaan sitten studiosta vähän viiltävää analyysiä välillä. Niin, onnittelut TPS:lle. Tämä on TPS:n 9. Suomen mestaruus. Ilveksellä mestaruuksia 16, Tapparalla 14, TPS:llä nyt 9, IFK:lla 6, Jokereilla 5. Jokerille tämä on 4. hopeamitalli. Mikä ratkaisi tämä mestaruuden jutti? Mä sanoisin ensinnäkin sillä, että TPS ja nimenomaan koko joukkue oli erittäin hyviä yksilöitä. Niittymäki nyt tämän loppukaudessa maalis. Loistava valmennustrio, hyvä organisaatio. Nimenomaan tämä on koko joukkueen voitto. Ja tuossa juuri aika paljon tuli sanottuakin. Ilman muuta se on joukkue ja organisaatio, koko systeemi ja paketti. Ja ehkä näissä finaaleissa ratkaisijoita löytyy. Me tiedämme Rintasen, Nurmisen ja Kaljonkin, että oli huippu, mutta löytyi muitakin hyviä pelaajia oikeassa aikaa, oikeassa paikassa. Yksi heistä, Mikael Holmqvist, tässä tärkeä maali, kultamitalin ratkaisu. Maali, nuori ruotsalaishyökkääjä, joka poikkeaa perinteistä ruotsalaiskaavasta, on isokokoinen, suoraviivainen hyökkääjä, runkosarjassa 12 maalia, vain 3 maalisyöttöä. Kyllä joo, ja nyt täytyy muistaa Holmqvist ennen kauden alussa ei mahtunut Tepsin kokoonpanoa. Kaveri nousi, teki itselleen pelipaikan. Nousi finaaleissa viimeisestä pelistä ratkaisijaksi. Aika huikea. Kyllä, ja jäi historian kirjoihin, teki voittomaalin.
playoffsien finaalissa ratkaiseva voittomaali, joka toi ton pystin sitten Turkuun. Ei varmaan koskaan ennen ruotsalaispelaajalle ratkaisu Suomessa finaalia, voiko olla? No ei ainakaan mulle tuu mieleen, ja kyllä ennen kaikkea toi järkevä pelaaminen Turun palloseura pelasi. Tuli tälle areenalle, voitti 2 kertaa Jokerit tällä areenalla, sitä ei pysty moni joukkue tekemään. Ja Hannu Jortikka on nyt liigahistoriassa 5 Suomen mestaruutta. Tyytyväinen kuitenkin tää finaalisarja, kun joukkueesta löytyy tällainen taisteluvire. No kyllä tyytyväinen on väärä sana tähän tilanteeseen. Niitä pitää katsoa sitten myöhemmin. Tepsi on pelannut koko kauden hyvin eiköhän tämä sarja osoittanut kuitenkin joukkueiden paremmuuden ja TPS oli tänään parempi. Kiitoksia. Tähän voisi Juttia lainaten lisätä, että hopea ei ole häpeä sekään. Erkka Westerlund ja Raimo Summanen, mutta kuten sanottua, niin tänään juhlivat turkulaiset, ja tämä merkki on kova sana suomalaisessa jääkiekkoilussa. Hannu Virta pelaajana mestaruuksia on, ja nyt valmentajanakin jo toinen, samoin Kari Jalonen, toinen mestaruus valmentajana. Molemmat herrat olivat jo viime vuonna juhlistamassa, niin oli myöskin Hannu Jortikka, ja kuten todettiin, niin Jortikallehan tämä oli jo 5. mestaruus valmentajana, joten Midas is back oli viime vuonna iskulause. Mikähän se olisi tänä vuonna? Midas jatkaa. Kultaisen sormen kosketus on tiukka ja TPS on tyytyväinen, ja studio kertoo loppuja. 80-luku oli Tapparan vuosikymmen. 90-luvulla hallitsivat TPS ja osittain Jokerit. Nyt alkanut uusi vuosikymmen. Tuleeko tästä nyt jatkuvuuden myötä, mitä Hannu Ansas, TPS-puheenjohtaja, sanoi TPS:n vuosikymmen tästäkin? No kyllähän tietysti paljon vaalistunut, mutta kyllähän ne jokainen SM-liigajoukkue, joka pelaa, niin pistää tietysti kampoihin niin paljon kuin pystyy. Yhden asian haluaisin vielä nostaa Turun palloseurassa erityisesti esille. Ainoastaan yksi ulkomaalainen pelaaja tällä kaudella, Holmqvist, joka teki kuin sitten, miten nyt sanoisin, että ainoa ulkomaalainen, joka oli, niin tekee sitten tämän game winning goalin tässä ottelusarjassa, niin upea suoritus, melkein kotimaisin voimin Suomen mestaruus. Kyllä, ilman muuta. Hieno aloitus TPS tällä vuosituhannella, mutta täytyy muistaa, että kyllä siellä on tulossa joukkueita, haastajia varmaan riittää. Jokerit, IFK, HPK pikkupaikkakunnalta, Lukko tänä vuonna sitten jo kovia esityksiä, Tapparaa Tampereelta tulossa, että kyllä liiga näyttää mun mielestä erittäin hyvältä tällä hetkellä. Niin, liiga oli nyt todella tasainen ja todella hieno päätös tälle playoff-sarjalle. Hyvät finaalit, urheilulliset finaalit, siitä minusta pisteet molemmille joukkueille. Eikä sovi missään nimessä unohtaa tuota Jokereiden työmoraalia, millä ne pelas. Varsinkin nämä 2 viimeistä peliä, aivan huikea taistelu Turussa, sieltä siirto vielä tänne Helsinkiin. Kyllä tuo joukkue ainakin taisteli todella kovaa. Kyllä, ilman muuta. Täytyy muistaa, että Jokereilla mikä muutos joukkueeseen tuli. Pelaajia lähti jonkin verran, uusia tilaa, uudet valmentajat, ja ollaan finaaleissa, niin se on aika hyvin paketti ollut kasassa kyllä. Että jos vaikka Erkka sanoi, että tyytyväinen on väärä sana, mutta kyllä nyt rehellisesti täytyy sanoa, että jos sä finaaliin pääset, niin kyllä sun kausi on aika ok kokonaisuudessaan, niin voisi antaa OK hyvä arvosanan ilman muuta. Ei missään nimessä mitään hävettävää. Ei. SM-liigan toimitusjohtaja Urpo Helkovaara ja iso masa SM-liigan puheenjohtaja Martin Saarikangas jakavat mitaleita, ja hetki kuluttua koittaa se hetki, jolloin nämä herrat, valkopaitaiset herrat, Suomen mestarit vuosimallia 2000 nostavat ylös Kanadan maljan. Ja sitä juhlitaan tänään Aurajoen rannoilla. Mustavalkea on päivän väri. TPS on Suomen mestari. Ja odotellaan sitä riemun hetkeä, kun nämä killuvat kaulassa. Suomessa jääkiekkoilijan unelma. Suomen mestaruus. Kova kausi on takana. 54 runkosarjan peliä ja siihen playoffit päälle. Syyskuussa aloitettiin. Ja nyt ollaan huhtikuussa jo yli puolen välin jonkun matkaa. Ja Suomen mestaruus on ratkennut. Maajoukkuekarkelot jatkuvat sitten, ja tässä on Midas on parkissa, vai miten se menee? Todennäköisesti on pysynyt sitkeästi Turussa, ja Jortikkahan jatkaa vielä ensi kauden Turussa. On sen jälkeen ilmoittanut ainakin, mitä viimeisemmäksi on saanut lukea, että lopettaa Turussa valmentajana, mutta se nähdään vasta ensi kauden jälkeen, mitä tekee Jortikka. Mutta kova on kyllä TPS:n valmennuskolmikko, Jortikka, Virta ja Jalonen. Tietysti suurin kiitos kuuluu pelaajille, niin kuin se tiedetään. Kovaa työtä koko porukka tehnyt. Ja poika lähtee Turkuun. Ja
Jokeri pelaajat kiittävät yleisöä, hetken kuluttua nostavat sitten nämä herrat pokaalin kohti taivasta. 13 000 katsojaa Hartwall Areenassa, täysi tupa. Lähes tulkoon todisti tätä SM Liigan neljättä loppuottelua, jännitysnäytelmää, jossa Jokeriporta roolia veti E. Tikkanen. Se ei tänään kuitenkaan riittänyt, sillä pääroolissa ovat turkulaiset. Hopeamiehet poistuvat areenalta ja sinne jäävät kirkkaisiin valoihin TPS-pelaajat. Ja kohta nousee poika kohti taivasta. Ensin tietysti mitalien jako ja sitten katsotaan, kuinka kierretään Hartwall Areenaa. Näin Jokeripelaajat pukuhuoneeseen. Ja kohta areena on pelkästään turkulaisten ja nyt jaetaan kultaisia mitaleita. Martti Saarikangas ja Urpo Helkovaara jakavat ja Kimmo Lekliin on siinä pelaaja, joka ottaa myöskin vastaan mitalin, kuten myös Fredrik Norrena, joka siviilivaatteessa seurasi tätä ottelua. Ja sitten koko TPS-katras sen jälkeen ja komiat ovat ruusutkin, jotka lähtevät Turkuun mukaan. Saalistanut Reijo Mikkolainen, 16, Aarne Honkavaaralla ja Pentti Isotalolla ja Kari Harila oli siis kuudes mestaruus. Harilahan täytti eilen 32 vuotta, eli hän nousee suurten joukkoon. Kyllä joo, aivan huikea ura tämmössä Harila, että saadaan siitä jatkaako hän uransa vielä vai mitä hän tekee, mutta 6 Suomen mestaruutta, niin hatunnoston arvoinen suoritus. Ilman muuta vielä tämä päätös herran Harilan jääaika, en tiedä, kun 2 minuuttia pelattiin tuossa tehokasta aikaa, niin kyllä se lähelle 17 hänen jääaikaan, niin kyllä kaveri oli jäällä taas koko ajan, kun se kipruhan loukkaan tuossa toisen herran jälkeen. Kyllä, huikea suoritus. Kokenut Esa Keskinen pokkaa siinä mitalin keskisellekin vaikean kauden jälkeen. Varmasti mestaruus maistuu Makialle. Ja Joni Livus tärkeässä roolissa näissä viimeisissä finaaliotteluissa. Ja kultaranne Kai Nurminen, playoffien pistepörssin voittaja. 5 maalia ja 9 maalisyöttöä. Siinä on Nurmisen saldo. Ja siitä voi jokainen kokeilla laittaa paremmaksi. Se on huikea saldo, kun pelataan Suomen mestaruudesta. Ja kuvaruutu kertoo, että ruutulippu tipahtaa kello 22.40 tänä iltana. Me seuraamme nyt turkulaisten juhlia, jotka he ovat ansainneet. Marko Tuokko ja Tuokko tuo pokaalin kotiin. Ja juhlistaa, kuten hän itse totesi, saattaa mennä aamut tunneille asti. Mutta kyllä iso mies tietää, missä hän on yleensä viettänyt. Paikan päällä tänään 13,500 katsojaa ja turkulaiset ovat kyllä hyvin edustettuina, kuten kuvassa näkyy. Ja ääni on myös kuulunut kyllä täällä erittäin voimakkaana, eli TPS on saanut joukkonsa liikkeelle, vaikka se suuri juhla, mitä haettiin perjantaina Aurajoen rannoille, se ei toteutunut nyt, kuten ei toteutunut viime vuonnakaan, mutta TPS:lle tuntuu olevan tapana hakea mestaruus Helsingistä. Niin, ei sillä nyt kumminkaan niin väliästä, mistä se tulee, kun se vaan tulee. Tietysti olisi aina kivempi, kun se kotona tuli se päätös, silloin olisi enemmän omia faneja, mutta mä uskon, että he, jotka ei nyt tänne ole tänään tulleet, ovat olleet joko TV-ääressä tai radio-ääressä, niin ovat varmaan aivan vilpittömän iloisia ja onnellisia TPS:n puolesta. Niin äkkiä tästä Turkuun päästä ajamalla pari tuntia, niin se ollaan, homma jatkuu siellä. Yhdellä pysähdyksellä. Nopeat liikkeet. Jaa, Jari on lähdössä Turkuun juhlistamaan, selvä. Hetken kuluttua Kanadan maalia nousee. 1950 oli vuosiluku, kun tämä Kanadan maalia Kanadan suurlähetystö sen lahjoitti. Ja nyt ollaan 2000-luvussa. Vuosiluvussa ja se lähtee tämän vuosituhannen alkajaisiksi siis Turkuun ja siellä se on himoitsema, tavoittelema Kanada malja. Niin, malja on todella Kanadan suomalaisten lahjoittamana. Lahjoittama se lahjoitettiin vuonna 50 ja ensimmäistä kertaa se oli mestaruuden symbolina vuonna 51. Maljan jalusta on vuodesta 76 eli SM-liigahistorian alusta lähtien sitten laitettu mestarijoukkueiden pelaajien nimet näihin laattoihin ja tämän vuoksi maljan alusta on myös kasvanut, koska mestareita on tietenkin tullut joka vuosi joukkueellinen lisää ja
Kun muistamme vielä vähän historiaa taaksepäin, niin Pohjois-Amerikan suomalaiset ovat ennenkin keränneet suomalaiselle urheilulle suuria asioita. Muun muassa Ville Ritolan olympiamatka kerättiin aikoinaan Amerikan suomalaisten keräyksellä. Palloja sataa taivaalta. Ne ovat merkkinä siitä, että kausi on ohitse ja vappu lähestyy. Ja vuoron perää TPS-pelaajat. Malja kohti korkeuksia, Kimmo Eronen, ei vaan Jouni Loponen tietysti, ja sitten Kai Nurminen, joka tuulettaa hänkin Suomen mestaruutta. Nurminen, joka sanoi, että aikaisemmilta vuosilta kun mestaruuksia tuli, hän ei ollut silloin kovin korkeassa roolissa omassa mielestään, mutta nyt on kenties, sanotaanko, ratkaisevimpia pelaajia TPS:ltä, on siellä toki tietysti muitakin. Koko ykkösketju, Kallio, Nurminen, Rintanen, maalivahti Niittymäki ja kaikki muutkin. Niitä hienoimpia hetkiä päättää kausi ton kannun kantamiseen kenttää ympäri. Duunia tehty lähes 9 kuukautta, 10 kuukautta. Kesä painettu kovaa, pelattu paljon pelejä. Nyt eletään huhtikuun puolta väliin loppua, niin ottaa toi kannun käteen ja mennä pienelle tauolle ja lomalle. Kyllä se tekee. Se on kyllä niin hieno herkku, että sen suorastaan soista jokainen pelaaja joskus voittaisi ton kerran, niin saisi tietää miltä se maistuu. Että sä oot likin vuoden tehnyt duunia. Ollu ilo, ollu suru, ollu hikeä, ollu verta, kaikkea tullu siihen samaan rataan, niin nyt tossa se kiitos seisoo ja vielä kerran onnittelut palloseuralle. Hannu Jortikka ansaitsemaansa kultatuoliin TPS-pelaajien ympäröimänä. Ja poika Jortikan käteen ja TPS-yleisö Hartwall-areenassa tervehtii Jortikkaa ja koko joukkuetta riemumielin. Kapteeni Harila siinä vieressä. Hänelle siis 6. Suomen mestaruus, niin kuin Kari totesi, 32 vuotta ikää ja 8. kertaa hän oli mukana SM-finaaleissa. Ja nyt kapteeni nostaa pokaalin ylös, Harilallekin tärkeä hetki. Vai viekö jo väljemmille vesille ja turvallisemmille vesille? Harilahan on alun perin kärppäkasvatti, joka siirtyi 20-vuotiaana Oulusta Turkuun ja pelasi Tepsin kultaputkessa 88-95 voittain. Siellä siis silloin 5 SM-kultaa ja sen jälkeen hän siirtyi urallaan Malmööseen, jossa pelasi 3 kautta. Siirtyi sitten aikanaan Södertäljeä ja polvivamma haittasi jonkin verran viime kaudella. Ja lopetti jo kerran uransa, mutta ei varmasti kadu tänä päivänä päätöstä, että maisterismies päätti jatkaa myös näitä kiekkohommia. Kyllä upea ura on kaverilla ollut, ei voi muuta sanoa, että aivan huima. Siinä on onnellinen perhekuva tuossa tulossa kyllä. Monen kaverin pitkin muistu pitkästä ajaksi. No, ja niin kuin tuossa näkee, kaikki on niin vilpottoman iloisia ja onnellisia. Ja uskon, että jokainen tuo, joka tuossa valokuvassa sun muualla on, niin todella tuntee kuuluvansa tuohon jengiin. Ja sen kautta tehnyt oman osansa tähän palapeliin, että toi oli mahdollisuus saavuttaa ja voittaa. Tuokko pojan kotiin ja tuokko siinä lempipuuhassaan Kanada-maljan nostelussa. Näin TPS alkaa valua kohti pukuhuonetta, josta välitetään myöskin tunnelmia. Tässä vaiheessa Hokinait-selostamo päättelee täältä näin. Moni varmasti toteaa, että joo on aikakin. Mutta kiitoksia seurasta, hyvät katsojat. Hyvä kun kestitte mukkua vuorossa tämän ottelun maalikooste. Ja maalithan tässä erässä jäivät ensimmäisessä erässä kokematta, mutta toinen erä, se avasi sitten maalihanat ja siinä päästiin jo maalien makuun. Ja sitten tämä dramaattinen ratkaisumaali, se koettiin kolmannessa erässä. 3 maalia on tarjolla ja oliko tämä niukkamaalisuus, se oli ilmeisesti tämä odotettu finaalin luonne. Kyllä se kuuluu siihen, että ei mitään virheisiä ollut varaa missään. Kun on erittäin tarkkaa pelaaja puolustuspeliä ja sitten kun 2 maalivahtia, tuon huippuluokan maalivahti on vastassa, niin se on selvä, että helppoja maaleja ei mene. Ja katsotaan nyt ne maalit. Tästä tulee tää jokereiden ylivoiman peli ja Tikkanen saa kiekko. Tai Joona jää hyvin maalille, Esa syöttää sen sinne ojuriin ja Esa ohjaa hyvin. Hyvin hoksaa se, että Kajoni lähtee tyhjän jää ottaa pois painaa maali eteen ja Tikin painaa tuosta lämärin. Kajoni ohjaa ja Niittymäki ei voi tulla maalille yhtään mitään. Ei, siinä on hyvä oivallus Esalta tosiaan, toi pää ylhäällä ja näkee, ei lähde ampua maaliin kohti, vaan näkee Kagnonin tuo maalin kulmalla ja kaikki käy nopeasti. Ja se mikä oli hyvä pointti, se lähti viisaa laidassa kiekon, lähti heti keskelle. Lähti heti keskelle pois, tyhjä tila pois ja sektori tulee paremmin.
tuossa Loponen tuo todella hienosti sisään, syöttää Ritaselle, vetää siitä, että Nurminen on mailaa vapaana, ei pelattu mailaa pois, pelattiin mies. Ja herran Nurminen sanoo kiitos ja ettei. Hyvin Loponen jarruttaa tuohon noin ja niin nähdään kuvasta, niin Jokerin pelattaja putoaa syvemmän ja syvemmän ja Rintsu ampuu tuolta maskista. Ja niin kuin nähdään Pasi Nurmisen ilme, että hän kadottaa sen verran tuon kiekon, että hävittää, että luulee, että se on sylissä jossain. Ja paljon ei tarvittu siellä, se maalissa käy sen verran, että riittää. Siinä oli sitä maalintekijän nälkää loppuun asti. Kyllä. Nyt tulee tämä sitten loppuhuipannut tuosta erittäin hyvän Elmerin keskisen ketulta. Kolmis sinne kiekko tuohon maaliin eteen ja aivan upea laikaus tuonne ihan yläpömpeliin. Täytyy muistaa vielä ennen tuota maalin syntymistä, niin tällä ketjulla oli hyvä vaihto siinä alas ja pyörittiin lähes puoli minuuttia tuolla kulmassa ja näin se palkittiin sitten hienolla maalilla ja tärkeällä ja voittomaalilla. Kyllä.